No niin, tekniikka on sitten vihdoin saatu toimimaan, jotta voidaan pikkuhiljaa tässä ruveta aloittelemaan. Niin lämpimästi tervetuloa kaikki nyt tähän Koulutuslakkoliikkeen järjestämään keskustelutilaisuuksien sarjaan innovaatioiden tuolla puolen. Täällähän on tarkoitus pohtia vaihtoehtoja nykyiselle koulutuspolitiikalle. Ja mä oon Eeva-Liisa Raekallio ja olen Koulutuslakkoliikkeen aktiiveja. Ja itse asiassa pidin tässä tuon edellisen esitelmän tämän kuun alussa tässä samaisessa sarjassa. Ja silloin pohdiskelin tavallaan koulutuspoliittista aktivismia ja mietittiin myös niin kuin sitä, että mikä merkitys yliopistolailla on tässä nykytilanteessa, että mihin se on tavallaan meidät kaikki ajanut. Mutta tosiaan mulla on ilo ja kunnia esitellä meidän tämän illan puhujavieraamme, Helsingin yliopiston maailmanpolitiikan professori Heikki Patomäki. Todella lämpimästi tervetuloa, Heikki. Kiitoksia. Mähän tunnen Heikin aika hyvin näistä koulutuspoliittisista kuvioista jo muutenkin, niin voin todella sanoa, että tänään on mahdollisuus kuulla koulutuspolitiikan ja uusliberalismin asiantuntijaa. Sullahan on tosiaan otsikon, tai niin kuin tässä sun alustuksen teemana, kuten tästä näkyy, yliopistomuutokset globaalissa perspektiivissä, mistä uusliberalismin hegemonia tulee. Ja sähän olet kirjoittanut aiheesta useampiakin kirjoja ja olet erittäin tuottelias tietokirjailija myöskin. Ja taisit jopa ennustaa yliopistojen nykytilanteen jo 11 vuotta sitten kirjassa Yliopisto Oyj. Josta olen syvästi pahoillani, koska pointti ei ollut ennustaa tulevaisuutta, vaan estää se huono tulevaisuuden toteutuminen. Suosittelen lukemaan näitä Heikin kirjoja. Ja homman nimenä olisi tänään nyt se, että ensin Heikki luonnollisesti alustaa, kertoo aiheesta ja sen jälkeen on sitten aikaa kysymyksille ja keskustelulle. Ja oli vähän semmoinen suunnitelma, että mä jaan sitten puheenvuorot täällä, että Heikki pääsee keskittymään sitten vastaamiseen ja siihen varsinaiseen keskusteluun. Ja kysymyksiä on mahdollista esittää myöskin ruotsiksi, että katsotaan sitä sitten, kun niin pitkälle päästään, mutta mä luulen, että ehkä nyt viisainta vaan aloittaa, että ole hyvä, Heikki. Kiitoksia. Kysymyksiä saa esittää ja kommentteja esittää myös sinä aikana, kun mä pidän tätä pohja-alustusta, eli ihan aktiivisesti voi vuorovaikuttaa alusta pitäen. Otsikko on Yliopistomuutokset globaalissa perspektiivissä. Mä yritän vähän kertoa teille siitä, että miten tähän on päädytty. Se, että me etsitään vaihtoehtoja, niin edellyttää myös sen, että me ymmärretään, että miten siihen on tultu, missä me ollaan. Mitä on ne syyt, mitkä on vaikuttanut siihen ja mihin syihin voi vaikuttaa. Jos on päässyt seuraavaan. Kahdella sormella alaspäin. Ja kahdella sormella alaspäin. Joo, se menee aina tuolle PDF:n kautta. Hyvä. Ihan nopeasti ensin vähän käsite määrittelee, mitä uusliberalismi on ja mikä on se oppi, jonka mukaan yliopistoja on muokattu ja uudistettu. Uusliberalismi on siis oppi, joka yhtäältä kehystää yhteiskunnan ongelmat kilpailullisten markkinoiden mallien kautta ja toisaalta näkee kilpailulliset markkinat myös vastauksena niihin samaisiin ongelmiin. Tämä nykyinen versio talousliberalismista pohjautuu hyvin pitkälle uusklassen taloustieteen hyvin teknisiin malleihin. Kun aiemmin talousliberalismissa oli paljon mukana tämmöistä filosofisempaa ja eettisempää elementtiä. Friedrich Hayek ja Milton Friedman on toki myös politiikan filosofeja, mutta ne ei ole niinkään paljon määrittänyt sitä kehitystä kuin nämä teknisemmät opit. Ideana on se, että jotta markkinat voisivat toimia, niin meidän täytyy tehdä kaikesta kauppatavaraa.
Ja silloin jokainen asia pitää ikään kuin hyödykkeistää, mikä edellyttää yksityisten omistusoikeuksien määrittelemistä, jotta markkinat voisivat toimia. Silloin kun meidän ei ole mahdollista luoda varsinaisia oikeita markkinoita, missä asioita vaihdetaan rahalla, niin me voidaan luoda simuloituja markkinoita, niin kuin yliopistojen sisällä. Jokainen tila maksaa, yksiköt maksaa rahaa toisille, jokainen tekee tulosta ja saa sen mukaisesti oman rahoituksensa ja niin edelleen. Ja nämä ideat simuloiduista markkinoista ja sitten se, että lainataan malleja siitä, miten johtaminen järjestetään niin yksityisiltä yhtiöltä, muodostaa uuden julkisjohtamisen opin perusta. Eli yhtäältä luodaan simuloidut markkinat ja toisaalta lainataan suurilta yhtiöiltä hierarkkiset johtamismallit ja koko käsitteistä, kaikista tilinpidoista ja asiakkuussuhteista ja kehittämiskeskusteluista palkkajärjestelmää, jossa jokaisen yksilön suoritusta arvioidaan kunkin vuoden tuloksen mukaan ja sitten palkka määräytyy myös sen mukaan ja niin edelleen. Ja tämä uusi julkisjohtaminen on teoria, joka kehkeytyi Yhdysvalloissa 1970-luvulla ja sitä alettiin soveltaa laajamittaisesti käytäntöön 1980-luvulla Ronald Reaganin ja Margaret Thatcherin valtakauden aikana. Ja jo alusta alkaen sitä oppia levitettiin nimenomaan kansainvälisten organisaatioiden kautta. Esimerkiksi Suomen valtionhallinnon radikaalin muutoksen lähtölaukaus oli se, kun suomalaisia virkamiehiä, varsinkin valtiovarainministeriöstä, niin alkoi käydä OECDn PUMA-komitean kokouksissa, mikä on Public Management Committee, kokouksessa 80-luvun lopulla. Ja sieltä Harri Holkerin hallituksen aikana niin ensimmäiset ideat tuotiin Suomeen, ja niitä alettiin panna täysimittaisesti toimeen 90-luvun alussa tämän suuren suomalaisen talouslaman aikana, Ahon ja Viinasen hallitusten aikana. Ja yliopistoihin niitä alettiin soveltaa pian tämän jälkeen, 90-luvun puolivälistä eteenpäin. Tuloksena on yliopisto, jota voi kutsua kilpailukyky-yliopistoksi. Se on kilpailukyky-yliopisto kahdessa mielessä. Yhtäältä kilpailullisia markkinoita matkitaan ja siinä miten yliopistojen suhteet järjestetään, ja sitten toisaalta niin yliopistot enenevässä määrin myös menee markkinoille, jossa ne joutuu kilpailemaan rahoituksesta ja niin edelleen. Ja lisäksi tämän yliopiston pääasiallinen tehtävä ranking-sijoitusten ja oman rahoituksen tuottamisen lisäksi niin on edistää kansakunnan kilpailukykyä maailmanmarkkinoilla. Kaikilla tasoilla niin tämä markkinakilpailu on se määrittävä idea, jonka pohjalta yliopisto on kehitetty. Jos ajatellaan pelkästään yliopistoa ja unohdetaan tämä kansakunnan taloudellinen kilpailukyky vähäksi aikaa, niin tässä on siis kaksi puolta. Ensimmäinen on se taloudellinen menestys, kuinka hyvin yliopisto menestyy. Ja miten me voidaan saada sitten yliopistot menestymään taloudellisesti tai saada sellaiselle viivalle, että ne joutuu kilpailemaan. Kaksi vaihtoehtoa. Voidaan hyödykkeistää koulutus ja tutkimus. Tehdä sitä kauppatavaraa. Klassinen uusliberalismin oppi. Ja toinen vaihtoehto on se, että julkinen rahoitus muutetaan kilpailtavaksi rahoitukseksi. Sen sijaan, että annetaan yliopistolle suoraan rahaa, ja annetaan rahaa Suomen Akatemialle ja Tekesille ja Euroopan unionin rahoitusjärjestelmille, ja sitten jokainen joutuu sieltä hakemaan rahaa monimutkaisen kilpailullisen prosessin kautta. Ja tällä tavalla saadaan ikään kuin markkinakilpailua aikaan. Ja meillä on jo Suomessa puhuttu pitkään siitä, että maailmalla on globaalit koulutusmarkkinat, korkeakoulutuksen globaalit markkinat, joihin suomalaisten pitäisi päästä paremmin osallistumaan. Ja sen takia nyt on ensimmäistä kertaa pitkän vastarinnan jälkeen niin Suomessa on otettu käyttöön myös lukukausimaksut, otetaan käyttöön lukukausimaksut. Ensimmäisessä vaiheessa pelkästään Euroopan ulkopuolisille opiskelijoille, mutta ideana on tietenkin, että tästä tulee yleinen periaate. Lukukausimaksut kaikkialle. Ja jos katsoo englanninkielisen maailman yliopistoja, niin hyvin merkittävä osa niiden rahoituksesta tulee opiskelijoiden lukukausimaksuista. Ja silloinkin, kun se ei tule suoraan, niin Britanniassa ja Australiassa, minkä yliopistossa mä olen kummassakin toiminut, niin niissä systeemi on se, että valtionrahoitus on sidottu siihen, kuinka paljon ne saa yksityistä rahoitusta koulutusmarkkinoilta.
Eli vaikka se yksityinen opiskelijoiden maksama raha niin olisi vain 15% tai 20% yliopiston budjetista, niin toinen 15 tai 20% määrätty julkista rahoituksesta tulee sitten sitä kautta, että se sidotaan siihen, että kuinka paljon opiskelijoita on. Ja tätä kautta niin on suora kilpailu opiskelijoista. Ja tätä samaa hokemaa kuulee Suomessakin, vaikka meillä ei ole mitään kilpailua opiskelijoista, kun meillä ei lukukausimaksuja tähän mennessä edes ollut. Toinen puolista asia on nämä rankingit. Menestysyliopistojen ranking-listoilla. Helsingin yliopiston slogan on huipulle ja yliopisto, huipulle ja yhteiskunta. Ja se huipulle tarkoittaa nimenomaan sitä, että pitää saada ranking-sijoitusta kohennettua. Ja jokainen Suomen yliopisto, Turku ja Tampere ja Jyväskylä ja niin edelleen, niin niillä on ihan täsmälleen sama tavoite. Jokainen tavoittelee parempaa sijoitusta ranking-listoilla. Ja sehän on sitä hauska kilpailu, että periaatteessa jos markkinat laajenee, niin se on semmoinen positiivisen summan peli, jossa kaikki saa enemmän rahaa kuin ennen. Teoriassa voi olla näin. Mutta ranking-sijoitukset on lähtökohtaisesti nollasummapeli. Jos yksi nousee siinä listalla, niin toinen väistämättä laskee. Ja kun kaikki pyrkii juoksemaan kovemmin niiden annettujen kriteerien puitteissa päästäkseen korkeammalle ranking-sijoitukselle, niin kilpailuhan kovenee. Ja se kovenee niiden annettujen kriteerien puitteissa, ja sitä mä tulen kohta puhumaan vähän enemmän. Niin, tähän liittyy siis myös se, että näitä yliopistoja koko ajan ja niiden yksiköitä myös arvioidaan. Ja niiden rahoitus sidotetaan osittain myös siihen jatkuvaan arviointiprosessiin, mitä tehdään. Ja itse asiassa jos katsoo, että mitä yliopistolaiset tekee, mitä professorit varsinkin tekee työkseen, niin suuri osa useiden tai useimpien professoreiden ajasta kuluu siihen, että ne arvioi. Ne arvioi muita yliopistoja, ne arvioi muita yksiköitä, ne arvioi toisiaan, ne arvioi julkaisuja julkaisukanaviin, käsikirjoituksia kirjakustantajille, journaleihin ja ne antaa arvioita virkoihin. Ja ne arvioi myös väitöskirjoja ja muita opinnäytetöitä. Suuri osa työstä on pelkästään sitä, että arvioidaan muita koko ajan. Se on ehkä maailman arvioidu järjestelmä, tämä yliopiston järjestelmä. Mutta sen ideana on koko ajan se, että näiden evaluaatioiden perusteella määrätään myös se, että kuinka paljon rahoitusta eri yksiköille annetaan. Se on yksi osa rahoituksen määräytymistä. Että esimerkiksi vuonna 2005 mä olin Helsingissä valtio-opin laitoksen johtaja ja me tehtiin kovasti työtä, kun oli tutkimuksen arviointi, että saadaan tutkimuksen arviointi numero nousemaan, koska ei ollut mitään vaihtoehtoja. Muuten olisi joku joutunut lähtemään pellolle. Ei ollut rahoitusta edes maksaa palkkoja. Niin me onnistuttiin sitten saamaan niin paljon, että vuosittainen rahoitus nousi luokkaa 100 000, 150 000 euroa sillä, että me saatiin parannettu se. Se oli ihan konkreettista, että jos saat tämän ja tämän numeron, niin näin ja näin paljon tulee rahaa lisää tai lähtee pois. Ja tämä on yksi osa tätä kilpailukykyä yliopistoa. No, tämä oli ikään kuin vähän niin kuin johdatuksiksi. Nyt tämä kysymys oli, mistä uusliberalismin hegemonia tulee. Ja siinä on periaatteessa kaksi erilaista mahdollista vastausta. Yksi on se, että meillä on tämänlainen vastaus, joka selittää kausaalisessa mielessä sen, että miksi tämä tilanne niin kuin laajemmin on se, mikä se on. Se on laaja kysymys ja mulla on kokonaisia luentoja ja luentosarjoja, sitten sen takia mä aion jättää se aika vähälle tässä. Mä mainitsen vaan mun oman pääasiallisen selityksen. Ja mä keskityn siihen toiseen puoleen, eli kuvaamaan sitä prosessia, että mistä ne ideat, hallintaideat tulee, jonka mukaisesti yliopistoja on ympäri maailmaa muokattu suurin piirtein samalla tavalla. Jos me mennään Jordaniaan puhumaan jonkun yliopiston rehtorin kanssa, tai Etelä-Afrikkaan, tai Australiaan, tai Kiinaan, niin ne kaikki puhuu ihan samaa kieltä kuin Helsingin yliopiston rehtori ja Jyväskylän yliopiston rehtori. Ei mitään eroa. Ne kaikki puhuu samaa kieltä. Kaikki tavoittelee samoja asioita. Ja on kiinnostaa, että mikä on se globaali prosessi, jolla tämmöinen koordinoitu koko maailmanlaajuinen muutos on tullut mahdolliseksi. Periaatteessa maailma on jakautunut valtioihin ja periaatteessa meillä on vaaleja, joissa päätetään muun muassa koulutuspolitiikasta ja niin edelleen. Miten on mahdollista, että joka paikassa on täsmälleen sama kehitys? Aika kiinnostava kysymys.
Tai mitä tulee tähän kausaaliseen selitykseen, niin mun oma pääasiallinen selitys sille, että miksi tämä Bretton Woods-järjestelmä purkautui ja demokraattisten hyvinvointivaltioiden rakentaminen pysähtyi ja kääntyi uusliberalisaation suuntaan, niin on se, että meillä on lähtökohtaisesti ristiriita tiettyyn rajalliseen alueeseen sidotun valtion ja liberaalikapitalistisen maailmantalouden välillä. Jos pääoma pystyy, puhuttiin sitten lyhytaikaista sijoituspääomasta tai tuotannollista pääomasta, jos pääoma pystyy helposti liikkumaan mihin tahansa paikkaan ympäri maapalloa. Mutta valtioiden verotus ja sääntely ja kaikki ne rakenteet, mitä valtioiden kautta voidaan tuottaa, niin on sidottu vain yhteen tiettyyn alueeseen. Niin siinä on rakenteellinen epäsymmetria. Poikkikansallisella pääomalla on rakenteellista valtaa suhteessa valtioihin. Demokraattisia hyvinvointivaltioita alettiin rakentaa olosuhteissa toisen maailmansodan jälkeen, jossa maailmantalous oli käytännössä hajonnut ensin 30-luvun laman ja sitten toisen maailmansodan takia. Ja silloin jokaisessa maassa valitsi suunniteltu sotatalous ja oli pitkälle mennyt kansallismielisyys, johon kuuluu myös se, että jokainen koki velvollisuudekseen maksaa veroja kotimaassa sääntöjen mukaan. Parissakymmenessä vuodessa toisen maailmansodan jälkeen niin maailmantalous liberalisoitiin, syntyi ensimmäiset veroparatiisit, monikansalliset yhtiöt uudelleen integroituja tuli keskeisiksi maailmantalouden toimijaksi, niin kuin oli ollut jo ennen ensimmäistä maailmansotaa. Ja vastaavalla tavalla syntyi myös järjestelmiä, jotka mahdollisti sen, että nämä yhtiöt kiertää veroja, usein myös valtioiden aktiivisella tuella. Et esimerkiksi Lontoon eurodollarin markkinat syntyi 50-luvun lopussa ja 60-luvun alussa Yhdysvaltain aktiivisella myötävaikutuksella, ja se idea oli se, että kun amerikkalaiset suuryhtiöt voi käyttää tai pitää rahoja Lontoossa sellaisessa paikassa, joka on normaali brittiläisen lainsäädännön ulkopuolelle, niin se mahdollistaa sen, että niiden kilpailukyky paranee, koska niitä ei tarvitse maksaa veroja kotimaassa. Richard Nixonin esimerkiksi hallituksen poliittinen voima ei riittänyt yhtiöverotuksen alentamiseen kongressissa, mutta tämä oli keino kiertää kongressi ja niin edelleen. Meillä on monia tällaisia episodeja, jotka sitten yhdessä kumuloitu niin, että tultaisiin 70-luvulle, niin tämä Bretton Woods-järjestelmä purkautui ja syntyi ensimmäiset uusliberaalit kokeilut, niin kuin New Yorkin kaupungissa, Chilessä ja niin edelleen. Ja 80-luvulla Ronald Reagan ja Margaret Thatcher pääsi valtaan ja alkoi työntää niitä samoja ideoita joka puolelle maailmaa. Kerta toisen jälkeen yritykset toimia toisiin epäonnistui. Ruotsin palkansaajarahastot se hanke kaatui siihen, että ruotsalainen pääoma teki investointilakon ja lähti muualle. Ruotsin kansantalouden kasvu pysähtyi radikaalilla tavalla. Sosiaalidemokraatit hävisi ensimmäisen kerran vaalit, tuli porvarihallitus Ruotsiin ja siihen loppui palkansaajarahastohanke. Ja kun sosiaalidemokraatit palasivat valtaan 81, niin niille kolmasti ei enää tarkoittanut kapitalismin ja sosialismin välistä kolmatta tietä, vaan vanhanaikaisen sosiaalidemokratian ja uusliberalismin välistä kolmatta tietä, mikä oli ihan eri projekti. François Mitterrand pääsi sosialistisella agendalla valtaan Ranskassa 80. Ei mennyt kuin 1,5 vuotta, niin projekti kansallistaa keskeiset pankit ja monia yhtiöitä ja niin edelleen oli epäonnistunut surkeasti, ja syynä oli se, että ranskalainen pääoma lähti pois Ranskasta. Talous supistui nopeasti, työttömyys nousi, ja François Mitterrand muutti projektinsa. Ranskalaisen sosialismin sijaan niin alkoi rakentaa eurooppalaista integraatiota. Ja vastaavia episodeja on tapahtunut muualla ja myöhemminkin. Ja samaan aikaan Thatcher ja Reagan ja muut juhli menestystään poikkikansallisen pääoman sijoituspäätösten sanelemana. No itse asiassa Britannialla ei mennyt 80-luvulla ollenkaan hyvin taloudessa, ja muutenkin tämä on pitkälti myytti, mutta meillä on monia valtamekanismeja, jotka tukevat näitä ideoita ja ajatuksia, ja se on jatkunut siitä lähtien niin pysäyttämättömänä tämä prosessi, ja yliopistojen muutokset on osa tätä isompaa kuviota. Tämä pähkinänkuoressa tästä kausaalista selityksestä. Nyt mä kuitenkin käyn läpi nimenomaan tätä prosessin kuvausta. Ja katsotaan vähän, että miten tämä idea yliopistojen muutoksesta niin on, missä se on syntynyt, miten se on levinnyt, mikä on se hallintamekanismi. Yksi osa tätä kuviota on se, että meidän näkökulmasta tämä on amerikkalainen malli.
joka on levinnyt ympäri maailmaa. Mutta tietyssä mielessä se on sillä tavalla ajallinen illuusio, että yhdysvaltalaiset yliopistot oli myös, tai niiden menestys itse asiassa 30-luvun alusta lähtien, niin pohjautui aika pitkälle siihen, että ne oli omaksunut saksalaisen Humboldtilaisen mallin, joka perustui nimenomaan akateemiseen vapauteen. Amerikkalaiset yliopistot oli usein demokraattisempia kuin saksalaiset esikuvansa, ja ne perustuivat akateemiseen vapauteen hyvin pitkälle, ja niitä resurssoitiin hyvin. Ja kun natsit nousi valtaan Saksassa, niin suuri osa Keski-Euroopan parhaimmista tiedemiehistä päätyi Yhdysvaltoihin, useammat miehiä. Ja se oli niin kuin amerikkalaisen tieteen menestyksen alku. Mutta sotateollinen kompleksi Yhdysvalloissa kylmän sodan aikana ja sitten myöhemmin alkava uusliberalisaatioprosessi muutti amerikkalaisia yliopistoja. Ja amerikkalaiset oli jo kylmän sodan heti alussa rakentanut tämmöisen järjestelmän, jossa niin kuin niiden ideat siitä, miten asiat tehdään, niin diffusioituu ympäri maailmaa. Ja yksi osa tätä järjestelmää niin oli tämä Fulbright-vaihto-ohjelma, jossa eri puolilta maailmaa ihmisiä tuodaan opiskelemaan Yhdysvaltoihin, Yhdysvaltain rahoituksella. Ja myös lähetti opiskelijoita Yhdysvalloista opiskelemaan muualle, mutta se pääpointti oli kuitenkin saada ihmisiä tulemaan Yhdysvaltoihin. Myöhemmin niin tultaessa 70-luvun lopulle ja 80-luvulle, jolloin tämä uusliberalisaatio varsinaisesti alkoi ja käynnistyi, niin amerikkalaiset yliopistot oli jo pitkälti kaupallistettu, ja niissä oli kaikki lukukausimaksut ja muut, mikä on sitten vielä noussut hirveästi sen jälkeen. Niin silloin Yhdysvaltain valtio alkoi aktiivisesti viedä sitä amerikkalaista mallia kaikkialle muualle. Ja esimerkiksi USAID, joka on Yhdysvaltain valtion kehitysyhteistyöosa, niin on ehdollistanut lukemattomia maita ympäri maailmaa siihen, että ne saa tukea vain sillä, jos yksi osa tuen ehtoja on se, että korkeakoulutus ja tutkimus järjestetään amerikkalaisen mallin mukaan, joka on yhä kaupallisempi malli ja toiminnan yhtiön hierarkioiden ja niin edelleen mukaan. Tärkein toimija kuitenkin on ollut ehkä Maailmanpankki, joka kautta suuri osa näistä ideoista, jonka mukaan yliopistoja ympäri maailmaa on muokattu, niin on lanseerattu. Ja Maailmanpankki on sillä hauska, että sen päämaja on Washington DC:ssä, Valkoisen talon ja kansainvälisen valuuttarahaston naapurissa. Ne kolme on siinä ihan vierekkäin, että ideat sillä vapaasti kulkee paikasta toiseen. Ja Maailmanpankki on siis ollut tosi monessa mukana ja ne alkoi nähdä jo 80-luvulla asiat niin, että tämä korkea koulutus ja myös tutkimus on keskeinen osa globaalia informaatio- tai tietotaloutta. Ja sen takia heidän tehtävänsä on edistää tiettyjä ideoita, joiden tarkoituksena oli lisätä yliopistojen tehokkuutta. Se oli niin kuin julkilausta päämäärä ja tavoite. Mä palaan tähän tehokkuusideaan kohta. Muita keskeisiä toimijoita on ollut muun muassa maailman kauppajärjestö WTO, joka näkee korkeamman koulutuksen yhtenä palvelusektorina muiden joukossa. Ja palvelusektorithan pyritään liberalisoimaan, eli soveltamaan vapaakaupan periaatteita. Eli silloin, jotta WTO:n idea toteutus, niin korkeakoulutus pitää yksityistää ja saattaa maksulliseksi ja tuoda markkinoille. Ja meillä on lukuisia muita prosesseja ja kansainvälisiä organisaatioita, jotka ovat tässä mukana. Meidän eurooppalaisten kannalta kaikkein tärkein on tietysti Euroopan unioni, jonka niin sanottu Bologna-prosessi on ollut keskeinen siinä, että miten suomalaisia yliopistoja on esimerkiksi muutettu. Nyt kun pyritään siirtymään järjestelmään, jossa opiskelijat ei enää tule suoraan tekemään maisterin tutkintoa, vaan merkittävä osa opiskelijoista tekee pelkästään kanditutkinnon, joka on niin sanottu laaja-alainen kandin tutkinto, ja sitten joutuu erikseen hakemaan maisteriohjelmiin, ja kaikki ei pääse niihin. Niin se järjestelmä on perimiltään, niin se on brittiläisen järjestelmän kopiointia, mikä tarkoittaa siis suomalaisen koulutustason alentamista hyvin olennaisella tavalla. Mutta se termi, mitä suomalaiset yliopistojen hallintojohtajat käyttää, niin on aito Bologna-prosessi. Tässä toteutetaan se, mitä Bologna-prosessissa alun perinkin on tavoiteltu. Ja nyt se tulee sitten toteen. Keskeinen valtamekanismi on myös nämä yliopistojen rankkeerausjärjestelmät.
Ja siitä on puhuttu niin paljon ja joka paikassa, ja jokainen ottaa nykyisin annettuna sen, että yliopiston tavoitteena on olla mahdollisimman korkealla sijoituksessa, että monille tulee varmaan jonkunlaisena yllätyksenä se tieto, että tosiasiassa näitä rankkerauksia on tehty vasta 3-14 vuotta. Se on ihan uusi systeemi. Ja alun perin ensimmäinen, joka lähti tekemään tätä rankkeerausta, niin oli kiinalainen yliopisto, Shanghai Jiatong yliopisto, joka Kiinan valtio asetti näille tämän tehtävän, jotta kiinalaiset voisivat nähdä, että kuinka kaukana kiinalaiset yliopistot on maailman parhaimmista yliopistoista. Se oli ihan kiinalaisten oma intressi. Mutta jo ensimmäinen julkaisu, siis ensimmäinen rankkeeraus, niin meni hirveän hyvin globaalissa mediassa joka paikassa läpi, ja sitä alettiin heti välittömästi käyttää tämmöisiä vertailutarkoituksia ja niin tämän markkinakilpailun edistämiseen. Eli yliopistot, jotka myy kaupallisia palveluita, oli kysymys tutkimuksesta tai koulutuksesta, niin saa huomattavan edun siitä, jos ne on rankkeerattu korkealle. Ja pystyy käyttämään sitä suoraan omiin kaupallisiin tarkoituksiin. Ja silloin tämä on niin vahvistanut tämän markkinakilpailun logiikkaa. Ja hirveän nopeasti tämän Shanghai Jiatong yliopiston rankkeerausjärjestelmän jälkeen niin syntyi muita rankkeeraussysteemeitä, eli tämä QS yliopiston rankkeeraussysteemi, joka arvioi myös yksittäisiä laitoksia tai oppiaineita eri yliopistoissa. Ja sitten Times Higher Education World University Rankings, joka alun perin toimii yhteistyössä tuon QS-rankingin kanssa, mutta vuodesta 2009 on toiminut omaehtoisesti tai ihan toisen yhtiön kanssa. Ja niin kuin tämä on luonut niin kuin uuden kentän, jossa numeroilla hallitaan yliopistoja, koska tämä rankkeeraus perustuu vain tiettyjen asioiden huomioon ottamiseen. Ja manipuloimalla näitä kriteereitä, tai sitä, miten ne kriteerit otetaan huomioon kussakin yliopistossa, niin voidaan manipuloida omaa sijoitusta. Ja se on niin kuin yliopistopolitiikkaa parhaimmasta päästä. Mutta tämä ei ole ainutlaatuinen yliopistomaailmassa, vaan meillä on globaalissa hallinnassa numeroilla hallinta ihan yleinen periaate. Itse asiassa monet organisaatiot on ryhtynyt hallinnoimaan koko maailman politiikkaa olennaisella tavalla niin just numeroiden kautta. Maailmanpankki, maailman talousfoorumi, joka julkaisee kilpailukykyindeksin mittari, Freedom House, joka on rankkeerannut maat sen mukaan, kuin demokraattisia ne on. Ja lähtökohtana on siis, että Yhdysvallat on maailman demokraattisin maa, että mitä enemmän maat muistuttaa Yhdysvaltoja, niin sitä demokraattisempia ne on Freedom Housein mukaan. Transparency International ja monet muut. Kaikkien motiivit ei ole suinkaan saman ideologian mukaisia. Että esimerkiksi UNDP:n Human Development Index kehitettiin alun perin tämmöiseksi, voisi sanoa, sosiaalidemokraattiseksi vaihtoehdoksi pelkkään BKT:hän tuijottamiselle. Ja siinä yritettiin antaa niin kuin yksi numerinen rankkeeraus arvo sen mukaan, että kuinka kehittyneitä maat on myös muissa suhteissa kuin pelkästään siinä, että kuinka paljon niiden BKT per capita. Eli kuinka hyvin ihmiset on koulutettu, kuinka pitkään ne elää ja niin edelleen. Eli nämä päämäärät voi olla monia. Tyypillisesti mitä tapahtuu on se, että nämä numeeriset arvot, jotka sitten muodostavat tämän rankkeerauksen perustan, niin ne kootaan erilaisista kriteereistä. Tai ne käytetään erilaisia kriteereitä arvioimaan sitä, kuinka hyvin ne pärjää tietyllä ulottuvuudella. Jotta ne saadaan ikään kuin objektiivisiksi, niin tämä koko vertailu edellyttää, että me voidaan näiden kriteerien kautta kvantifioida jotain, määrämittaista. Ja sitten laskea yhteen tai luoda erilaisia vertailulukuja. Ja sitten kaikki nämä vertailuluvut vielä oletetaan olevan yhteismitallisia, eli me voidaan niiden perusteella laskea joku yhteinen luku. Esimerkiksi, että kun hyvin ihmiset on koulutettuja ja mikä on BKT per capita, niin ne on niin kuin vertailukelpoisia. Voidaan antaa joku painoarvo kullekin ja sitten laskea niiden keskiarvo. Matematiikan ja metodologian näkökulmasta tämä on aikamoista mielivaltaa. Mutta tämä on kuitenkin aktiivinen hallintakäytäntö, jossa maita luodaan ikään kuin globaali normi, jonka mukaan kaikkien pitää toimia. Ja sillä pyritään vaikuttamaan siihen, miten toimijat toimivat. Ja pohjimmiltaan se on politiikkaa. Ja tämä pätee myös tähän yliopistojen muuttamiseen. Se, mitä siellä tavoitellaan, sen menestys, niin pohjautuu tiettyjen asioiden valikointiin tavalla, joka on eettinen ja poliittinen valinta.
Siellä ei esimerkiksi tavoitella kansalaisten demokraattisten taiteen tai sivistyksen määrän lisäämistä. Siellä tavoitellaan julkaisujen ja julkaisijoiden H-indeksin maksimoimista, mikä on hieman eri asia. Ja niin edelleen. Lisäksi yliopistot käyttää aktiivisesti erilaisia konsultteja. Voin kertoa hyvän esimerkin tästä konsulttien käytöstä. Mä olen Helsingin yliopiston yliopistokollegian jäsen ja riitautin viime vuonna tilinpäätöksen yhteydessä yliopiston ylijäämän käytön. Ja sitten oli 2 tunnin keskustelu, jossa koko yliopiston johto yritti vakuuttaa minua ja koko yleisöä, että te ette voi päättää tästä ylijäämän käytöstä, vaikka asialistalla oli nimenomaan, että yliopistokollegio päättää yliopiston ylijäämän käytöstä. Mun ehdotus oli, että ylijäämä palautetaan tiedekuntien normaali toiminta. Ja se oli yli 35 miljoonaa euroa, että se ei ollut mikään ihan pikkusumma. Niin sen jälkeen, tämä tilaus päättyi tietysti yliopiston johdon voittoon, mutta sen jälkeen niin nyt syksyllä järjestettiin tämmöinen koulutustilaisuus, jossa yliopistokollegion eteen tuotiin PricewaterhouseCoopersin konsultti, jonka tehtävänä oli kertoa, että teillä ei ole valtaa päättää sitä ylijäämästä. PricewaterhouseCoopers tekee Helsingin yliopiston tilinpäätöksiä, se toimii konsulttina muissakin asioissa. Helsingin yliopisto on käyttänyt useita muitakin monikansallisia konsulttiyhtiöitä ja kotimaisia ja muita ajatushautumoita valmistellakseen erilaisia uudistuksia, luodakseen strategioita, mainoskampanjoita, web-sivuja, tehdäkseen kyselyitä yliopistolaisille ja niin edelleen. Jokainen yliopisto tekee samaa. Mihin konsulttien tieto perustuu? Tämä tulee yliopistojen hallinnan sisältöön, niin näiden konsulttien tieto perustuu täsmälleen samoihin lähteisiin kuin mitä me äsken katsottiin. Eli ne nojaa kaikkiin näihin samoihin. Suoraan kopioidaan rankkeerauskriteerit ja arvioi niiden menestystä niiden pohjalta. Ja samaten kaikki nämä eri mallit, mitä tulee, niin suoraan kopioidaan. Ja tyypillisesti se, mitä ne tekee, kun ne tulee tekemään vaikka strategiapaperin Turun yliopistolle, niin ne kopioi jonkun menestyneen, niin kuin rankkeerauksessa menestyneen yliopiston vastaavan paperin. Ja sitten Turun yliopisto maksaa sitä esimerkiksi 3 miljoonaa euroa. Tai 500 000, en tiedä mikä se tarkka summa on, koska ne on salaisuuksia, mitä kerrotaan meille. Mutta joka tapauksessa tämä on se logiikka. Ja tällä tavalla niin näiden konsulttien käyttö on osa tätä hallintajärjestelmää, jossa yliopistoja muokataan yhtiöiden ja markkinoiden mallien mukaiseksi. No, tähän päälle tulee sitten uusiliberaali talouspolitiikka ja sen seuraukset. Ja niin kuin tiedetään, niin yliopistoilta leikataan. Ja sehän Suomessa kääntyi niin, että tuossa joskus 90-luvun loppupuolelta lähtien niin yliopistojen perustoimintoihin ei ole enää tullut lisää rahaa muuten kuin kasvaneiden tilakustannusten ja palkkakustannusten kattamisen. Henkilökunnan määrä ei ole olennaisesti lisääntynyt keskushallintohenkilökuntaa lukuun ottamatta, mutta muuten niin se kasvu on koskenut lähinnä nimenomaan tilakustannusten ja sitten palkkakustannusten lisäystä. Ja tultaisiin 2010-luvun alkuun, niin tämäkin kasvu taittui. Ne tuli nämä puolitetut indeksit ja indeksien leikkaukset, ja nyt tulee sitten sisällölliset isot leikkaukset sen päälle. 2000-luvulla yliopistojen tutkimusrahoitusta lisättiin vielä, mutta ainoastaan näiden kilpailullisten järjestelmien kautta, eli Suomen Akatemia ja Tekesin kautta. Ja myös sitten valtionhallinnon suoraan antama rahoituksen kautta. Eli niin kuin se ideaali, että vaan tämmöinen markkinakilpailtu rahoitus on niin kuin kunnollista ja oikeaa rahaa, mikään muu ei ole. 2000-luvulla tutkijoiden määrä vielä lisääntyi, mutta suuri osa niistä oli pätkätyöläisiä. 2010-luvulla myös se on kääntynyt laskuun, selvään laskuun. Ja tämä on tietenkin yhteydessä suoraan tähän niin kuin laajempaan kuvioon, eli tähän austerity-politiikkaan Euroopassa, finanssialisaatioprosessiin maailmantaloudessa, globaali rahoitusmarkkinakriisiin 2008-2009, eurokriisin sen jälkeen ja niin edelleen. Ja niin kuin ette ehkä voinut huomata, niin
tämä vallitseva talouspolitiikka ei kauhean hyvin auta taittamaan tätä velkaantumista. Vaan päinvastoin siis Suomen valtio on nyt jo enemmän velkaa kuin mitä se oli 1990-luvun alun suuren laman jälkeen. Tai suurin piirtein saman verran, samaa luokkaa. Siitä huolimatta, että nyt jo 6 vuotta peräkkäin niin on harrastettu supistavaa talouspolitiikkaa ja pyritty menonkäyttöä vähentämällä niin taittamaan velkasuhde tai velkaantuminen niin, että päästään vähentämään velkoja eikä lisäämään niitä. Se on hyvin yksinkertainen, eli silloin kun julkismenoja vähennetään taantuman aikana, niin talous supistuu, ja kun talous supistuu, niin työttömyys lisääntyy ja työttömyyskulut ja sosiaalikulut lisääntyy, ja samalla kun taloudelliset aktiviteetit vähenee, niin verotulot myös vähenee. Eli ne leikkaukset johtaa siihen, että valtioiden talous itse asiassa huononee. Se ainoa positiivinen vaikutus tapahtuu vientituotteiden hintojen mahdollisen alenemisen kautta, eli sisäisen devalvaation yhden vaikutuksen kautta, mutta se vaikutus on sen verran mitätön tai pieni, että se ei riitä kompensoimaan näitä muita vaikutuksia. Ja lopputulos on se, että tämä talouspolitiikka johtaa tarpeeseen leikata tulevaisuudessa yhä lisää. Mutta niin kuin moni taloustieteilijäkin, ainakin ne harvat, jotka Suomessa ajattelee toisin taloustieteilijästä, niin on huomannut, niin tämän talouspolitiikan varsinaisena tavoitteena ei olekaan saattaa taloutta kasvuun, vaan varsinaisena tavoitteena on pienentää julkista sektoria. Ja jos se on varsinainen tavoite niin kuin tämän talousliberalistisen ideologian mukaan, niin siinä on onnistuttu vähän paremmin. Mutta ei se kovin hyvin onnistu sekään, jos sosiaalimenot kuitenkin lisääntyy ja työttömyysmenot lisääntyy, niin se ei kovin hyvin toimi edes silläkään puolella. Mutta kyllä yliopistot esimerkiksi saadaan alas tällä talouspolitiikalla. Ja se tulee tämän kaiken muun päälle. No mikä on sitten vastaus siihen, että kun sanotaan, että tähän vähentää ja huonontaa koulutusta ja tutkimusta Suomessa? Vastauksena on se, että meidän täytyy soveltaa lisää uuden julkisjohtamisen opin reseptejä, jotta me voidaan lisätä tehokkuutta. Ja tehdä yliopistosta vähemmällä rahalla saada enemmän aikaa, kun me uudistetaan yliopistoja. Ja mitä ne uudistusreseptit on? Täsmälleen niitä samoja, mitä Maailmanpankista on tullut 30 vuotta. Ja tässä vaiheessa niin voi lyhyesti vähän arvioida sitä, että miten tämä tehokkuus oikein toimii, miten tulosjohtaminen ja niin edelleen, koko public management oppi, niin lisää tehokkuutta ja missä määrin ei. Jokainen meistä tietysti kannattaa tehokkuutta. Se on hyvä asia, että jos me saadaan vähemmällä rahalla enemmän aikaa, niin hieno juttu. Mutta onnistuuko se näillä resepteillä? Se on se olennainen kysymys. Ideana on siis yksityisten kilpailullisten markkinoiden matkiminen oletuksena, että ne toimii aina optimaalisti. Ne toimii tehokkaasti, tai Pareto-optimaalisti on se tekninen termi, mitä käytetään. Nyt, jos katsotaan, mä kirjoitin näiden prosessien keskellä vuonna 2005, kun vastustin niin sanottua uutta palkkajärjestelmää ja tuli tämmöinen vähän maalajuinen liike siihen liittyen, niin sitten mä Kaudeamuksen kanssa sovin, että mä kirjoitan lyhyen kirjan näistä yliopisto-uudistuksista, nimi on Yliopisto Oyj. Se ilmestyi kesän korvilla vuonna 2005. Ja silloin mä kävin aika systemaattisesti läpi ja sen jälkeen uudelleen uusliberalismia tutkiessa niin sitä, että miten on arvioitu sitä, että niitä tuloksia, mitä on, kun 20 vuotta oli siihen mennessä, tai enemmänkin jo, ajettu samoja reformeja. Monissa maissa pitkälti 30 vuotta. Niin minkälaisia niitä vaikutukset oli ollut? Ja mä etin näitä evaluaatiotutkimuksia, joissa arvioidaan niiden tuloksia. Mitä ei löytynyt? Kukaan ei ole arvioinut niiden vaikutuksia. Ja ainoa mitä arvioitiin, niin kun Suomeenkin oli kutsuttu 2003 tai 2004 ja sitten uudelleen 2007, niin tämmöinen kansainvälinen evaluaatioryhmä. Mutta sen tehtävänä on evaluoida sitä, että mitä näiden uusliberaalien uudistusten vaikutukset on, vaan sitä, miten tehokkaasti ne on pantu toimeen. Mikä on vähän erilainen evaluaatio. Ja tämä sama logiikka on edelleen toiminut. Ja esimerkiksi kanadalainen hallintotieteilijä Denis Martin on epäillyt, että tämän opin menestys ei johdu sen hallintotieteellisestä vakuuttavuudesta, vaan sen vetovoimasta poliittisena ideologiana. Se on
oppi, joka pohjautuu tiettyihin käsitteisiin, metaforiin ja analogioihin, jotka on yhteensopivia tietynlaisen maailmankuvan kanssa. Mutta mitä sen tosiasialliset vaikutukset on? Ja näitä meillä on erilaisia indikaattoreita kuitenkin ollut. Me voidaan katsoa ensin sitä logiikkaa, millä me yritetään maksimoida tiettyä määrämittaistettua tuotosta. Ja mitä se käytännössä tarkoittaa? Jos me ajatellaan esimerkiksi vaikka sairaalaa, niin onko hyvä indikaattori sairaalan tehokkuudessa se, että kuinka monta potilasta kukin lääkäri leikkaa keskimäärin vuorokaudessa? Ja pyritäänkö me maksimoimaan se määrä, että kuinka monta potilasta leikataan per lääkäri viikossa tai vuodesta tai mikä tahansa aika? Leikkaus ei sinänsä itsessään tarkoita mitään. Se voi tehdä saman leikkauksen osiin, tai se voi leikata niin huonosti, että ne potilaat kuolee, tai kaikenlaiset variaatiot on mahdollisia. Se ei tunnu niin kuin kauhean järkevältä. Sen pääasiallinen tavoite on kuitenkin ihmisten terveys ja hyvinvointi. Mutta miten se määrämittaistetaan ja miten tehokkuus siinä tarkkaan lasketaan? Sama pätee koulutukseen. Jos me halutaan lisätä sitä määrää, mitä per opettaja me saadaan tutkintoja vaikka tehtyä. Ja tämä oli niin kuin mentaalisesti 90-luvun alussa ja 90-luvun lopussa ja 2000-luvun alussa. Kun mä tulin Britanniasta Helsinkiin, niin se oli aivan järjetön systeemi, kun jokainen maksimoi opiskelijoiden määrää. Ja meillä oli esimerkiksi maailmanpolitiikassa semmoinen, että mulla oli 60 väitöskirjaa ohjattavaa ja mä ohjasin monta kymmentä gradua per vuosi ja pidin vaikka kuinka monta kurssia ja se oli ihan järjetöntä. Ja muut oli maksimoinut, ja kun kukaan ei ollut kansainvälisistä suhteista maailmanpolitiikasta pitänyt huolta, kun sillä oli ollut pelkkiä viransijaisia 10 vuotta, niin kaikki opiskelijat oli kasattu sille linjalle, koska se maksimoi niin yksikön tuotoksen. Ja tämä on yleinen kaava. No miten se tapahtuu sitten, että saadaan tätä määrää lisättyä? No yksi aika ovela keino on se, että vähennetään vaatimuksia. Silloin kun Suomeen tuotiin Bologna-prosessi, vuonna 2004-2005, niin silloin laskettiin uudelleen nämä opintopistemäärät sillä tavalla, että käytännössä mun laskujen mukaan niin jopa 30% tutkintojen sisällöstä hävisi pois. Sillä tavalla, niin kun opiskelijoilla tarvitsee lukea vähemmän kirjoja ja käydä vähemmän kursseja, kurssitkin kutistui niin pyyt maailmanloppu edellä. Että jossain vaiheessa oli sellainen tilanne, kun aikaisemmin kurssi oli 24 tuntia luennointia ja tentti päälle, niin sitten yhtäkkiä oli enää 14 tuntia luentoja ja tentti päälle. Niin silloin sitä niin saadaan nopeutettua, tehokkuus lisääntyy. Kun lisääntyy se suhteessa siihen varsinaiseen tavoitteeseen, eli oppimiseen. Ja me voidaan kerrata niin tämä sama eri puolilla. Paradoksaalisesti tämä järjestelmä, joka pohjautuu yksityisten kilpailullisten markkinoiden ideologiaan ja luo sen pohjalta tämmöiset simuloidut markkinat organisaatioiden sisälle, niin tuottaakin lopputuloksia, jotka muistuttaa hyvin pitkälle Neuvostoliiton keskussuunniteltun talouden tapaa tuottaa. Mä muistan, kun mä kävin Kostamuksessa pari vuotta ennen kuin Neuvostoliitto sortui, niin se oli mieletön monttu, se oli kaivos, avokaivos. Aivan mieletön monttu, jossa oli sellaisia traktoreita, joissa on 4 metriä korkeat pyörät. Ja sitten ne kertoi innoissaan siitä, kuinka monta miljoonaa tonnia sitä ja tätä sieltä louhitaan. Ja se oli totaali ympäristökatastrofi 10 kilometriä sen kaivoksen ympärillä. Kaikki oli kuollut. Ja niin mitä sillä kaikilla niillä tonneilla tehtiin? Rakennettiin jotain ihan järjettömän tehottomia systeemeitä ja rakennelmia tai aseita. Niin tässä on vähän samanlainen tämä systeemi, mikä on Suomeenkin tuotu, että kun maksimoidaan määrämittaistettuja tuotoksia, niin ruvetaan tuottaa sitä niin kuin mittaamisen kohdetta, eikä sitä itse asiaa enää. Ja tällä tavalla ne kriteerit ja standardit on nopeasti huonontunut suomalaisessa yliopistossa. Yksi sellainen helppo konsti on tietenkin, jos jokainen opettaja pyrkii maksimoimaan omaa tuotostaan tai jokainen laitos pyrkii vaikka maksimoimaan väitöskirjojen määrää, niin sitten pudotetaan rimaa. Kun väitöskirjoja saa aikaisempaa helpommalla läpi, niin silloinhan niitä tulee enemmän.
Ja sillä tavalla niin kuin suomalaiset väitöskirjat kutistu, kun oli ennen niin ihmistieteellisellä alueella keskimäärin 400 sivua, niin ne on pudonnut alle 200 sivua. Ja samaan aikaan arvosanat on noussut. Koska ne, jotka päättää arvosanoista, on niiden omien tieteenalojen edustajat ja niiden kaverit. Ja koska jokaisella on edullista esittää, että meidän niin kuin laatu on parantunut, niin sitten arvosanatkin on noussut. Helsingissä arvosanat nousi niin korkealle, että opiskelija, joka ei saanut eksimiä, niin oli pettynyt. Kun mä muistan Turun yliopiston valtio-opisto, niin 80-luvulla, kun Jyrki Käkönen sai magnan, niin se oli ensimmäinen magna, mitä oli koskaan kenellekään annettu. Siinä oli aika monen muutos niin kuin, kulttuurissa ja hengessä. Ja se, mitä on myös tapahtunut, niin kuin yksi seuraus kaikesta tästä on se, että hallinto ja byrokratia on lisääntynyt, mikä on myös paradoksaalinen lopputulos, ottaen annettuna sen ideologia, johon tämä perustuu. Koska sen laadun arvioiminen ja valvominen vaatii valtavan määrän ihmisiä. Meillä pitää olla erilaisia laadun valvonta- ja tarkkailusysteemeitä. Itse sekä ei riitä, että meillä on laadun valvonta- ja tarkkailusysteemeitä, vaan pitää olla myös sellaisia laadunvalvontasysteemejä, jotka valvoo laadunvalvontajärjestelmiä. Ja periaatteessa siinä niin ei mitään loppua, että aina voidaan lisätä uusia tasoja. Voi olla myös sitten suunnittelijat, jotka suunnittelee laadunvalvojan tehtäviä ja niin edelleen. Ja samaan aikaan kuitenkin tämä laadunvalvonta voi perustua sellaiseen aika, mitä mä sanoisin, Potemkinin kulissien tyyppiseen toimintaan. Hyvä esimerkki oli Nottingham Trent-yliopistossa. Mä toimin vuosina 1998-2003, jossa oli siis samanlaiset järjestelmät silloin päällä. Ja mä itse osallistunut kanditaso-opetukseen ollenkaan. Vedin maisteriohjelmaa siellä ja ohjasin väitöskirjaopiskelijoita, mutta kun siinä tuli kanditaso-arvioijat, niin ne loi semmoisen systeemin, kun siellä piti olla jokaisesta moduulista ja jokaisesta kurssista piti olla tämmöinen erillinen arviointikansio tai tämmöinen laatikko, mihin oli koottu tiettyjä asioita tietyllä tavalla. Ja sitten se tuli ikään kuin pistokokeenomaisesti laadunvalvojia osallistumaan opetukseen tiettynä päivänä ja niin edelleen. Ja mitä ne teki? Niillä oli täsmälleen yhdestä moduulista semmoinen kansio olemassa, ja se oli ainoa, mikä näytettiin niille. Ja se oli täydellisesti tehty, mutta mitään muuta ei ollut olemassa. Ja kun tiedettiin, minä päivänä ne tuli, niin oli etukäteen päätetty, paitsi että kuka luennoi, niin ketä opiskelijat otetaan paikalle. Ja 24,25 tuli. Se meni oikein hyvin. Se ei vastannut mitenkään niitä käytäntöjä, mitä siellä laitoksella oli. Sen takia pitää olla laadunvalvojia, koska ei voi olla ollenkaan varma, että tämä laadunvalvonta toimii. Koska jokainen maksimoi tuotosta, ja jos sulla on rajalliset opettajaresurssit ja pitää olla paljon opiskelijoita ja muuta, niin ei kukaan ehdi tehdä kaikkea. Ja no tuosta mä oikeastaan jo sanoin. Mä yritän päästä johtopäätöksiin, että päästään keskustelemaankin, niin menen suoraan tähän yleisempään teemaan. Eli vaikka kun leikataan ja asetetaan toivo siihen, että me saadaan parempia, tehokkaampia systeemeitä rakennettua, eli vähemmällä rahalla enemmän irti, niin tosiasia on se, että tämä NPM-oppi, uuden julkisjohtamisen oppi, sillä on taipumusta kääntyä omia tavoitteitaan vastaan. Se, mitä tapahtuu, niin on pelkästään, jos tehokkuus lisääntyy, niin se lisääntyy pääsääntöisesti ainoastaan näiden määrämittaistettujen illuusioiden tasolla. Mutta se todellinen asia ei millään muotoa parane siitä. Päinvastoin se, mitä tapahtuu, niin tyypillisesti tämä järjestelmä tuottaa sen, että lisätään aina niitä määriä älyttömästi, mitkä on kulloinkin niin arvioitsijan pääasialliset kriteerit sille, että miten rahaa jaetaan. Eli kun yhdessä vaiheessa piti tehdä mahdollisimman paljon tutkintoja, niin silloin maksimoitiin opiskelijoiden määrä. Ja tutkintoja tuli hirveä määrä. Kun he ottaa opiskelijoita sisään paljon, niin kai niitä sitten uloskin menee paljon. Varsinkin vielä, jos standardia alentaa ja opintomääriä vähentää. Mutta sitten kun pitää
maksimoida jotain muuta tavoitetta, niin sitten käsitetään tekemään pelkästään sitä yhtä juttua. A1-artikkelit, mikä millään muulla ei mitään väliä, julkaisujen määrä vähenee radikaalisti, kaikki tekee vain yhtään samaa juttua, lähtee englanninkielisiin erikoisjournaleihin omia juttuja, joita lukee muutama harva asiantuntija, ja kaikki muu julkaisutoiminta jää. Ja se, mitä on tapahtunut, on se, että kun näitä tulosjohtamiseen perustuvia kriteereitä on rustattu, muutattu, niin tämä systeemi on ollut hirveän ailahteleva, koska koko ajan huomataan, että nyt tämä meneekin pieleen, tämä menee väärille urille. Niin sitten 3 vuoden kuluttua opetusministeriö muuttaakin niitä kriteereitä. Ja joka 3 vuoden päästä, niin me ei voida tietää, että onko 3 vuoden päästä nämä samat kriteerit kuin nyt. Porukkahan oppii pikkuhiljaa, että oikeastaan ihan sama mitä se teet, niin se kuitenkin muuttuu kohta. Niin sitten se ohjausvaikutuskin vähenee. Mä oon itse luonut semmoisen vaihtoehtoisen yliopistojen rahoitusmalli, jossa rahoituksen pohjana on se, mitä on aiemminkin saanut, ja sitten on semmoinen osa, käytännössä kuitenkin se on, niin joka tapauksessa tulosjohtamista tai ei. Mutta sitten on semmoinen osa, mikä vaihtelee, ja jonka allokoinnista päätettäisiin tämmöisen deliberatiivisen demokratian periaatteiden pohjalta ideana se, että nimenomaan pyritään tukemaan tulevaisuuden lupauksia tai sitten sellaisia niin kuin hauraita aloja, joita eri syistä kannattaa tukea, pikemminkin kuin mennyttä menestystä annettujen kvantifioitujen kriteerien mukaan. Summa summarum, nämä hallintaideat on siis levinnyt globaalisti, jokainen maailman yliopisto tekee samaa juttua. Paikallisia eroja on, mutta ne on pieniä verrattuna yhtäläisyyksiin. Ja tämä on tapahtunut tämmöisen globaalin hallintajärjestelmän kautta. Mun oma johtopäätös tästä on se, että seuraavassa vaiheessa, kun pyritään rakentamaan vaihtoehtoja, ne ei voi olla pelkästään kansallisia, vaan ideana täytyy olla nimenomaan yliopistojen tehtävän uudelleenmäärittely globaalissa mittakaavassa. Ja myös suhteessa globaaliin maailman yhteiskuntaan, globaaliin riskiyhteiskuntaan ja niin edelleen. Miksi me tarvitaan riippumatonta tutkimusta ja korkeatasoista koulutusta, vapaata, riippumatonta kansalaisuuteen kasvattavaa koulutusta, sen täytyy lähteä maailmanlaajuista huolenaiheesta liikkeelle, sen argumentin. Tämä ajatus siitä, että me voidaan uuden julkisjohtamisen oppien avulla lisätä tehokkuutta, niin kaiken sen evidenssin varassa, mitä mulla on ollut tai mitä mä oon onnistunut keräämään tästä asiasta, niin päinvastainen johtopäätös näyttää pätevän. Ja syvemmällä tasolla niin kysymys on myös siitä, että ne moraaliset hyveet, joiden varaan yliopistolaitos on rakennettu, kollegiaaliset hyveet, ajatus ihmiskunnan yhteistä oppimista, kansalaistaidoista, kritiikistä, uusien tieteellisten teorioiden luomista, olemisen mysteerin ratkaisemisesta ja niin edelleen, jotka inspiroi ihmisiä toimintaan, niin niiltä on murennettu, niiltä on viety pohja pois. Yliopiston varsinainen tarkoitus ja idea on murennettu. Ja se vaikuttaa suoraan siihen, minkälaisia tuloksia yliopistot tuottaa, minkälaisia asioita ne tuottaa. Todella omaperäiset, radikaalit ideat, jotka kyseenalaistaa aiemmat teoriat ja vie ihmiskunnan oppimista eteenpäin, niin on yhä vaikeampia tässä järjestelmässä. Jos jokainen nuori tutkija on prekariaatin jäsen, tämmöisen omaa työtään tunti tunnilla myyvän huutokauppaavan uusköyhällisten jäseniä, jotka on täysin riippuvaisia niistä, jotka on hierarkiassa heidän yläpuolella. Ja koko tämä vertaisarviointijärjestelmä, josta on tehty yhä raskaampi, jossa yksikin kriittinen lausunto voi tyrmätä ihmisen julkaisut ja jopa uran, niin johtaa siihen, että nämä riippuvuussuhteet tappaa kaiken luovuuden. Minusta tämä järjestelmä on täysin järjetön ja on aika ryhtyä valmistelemaan kokonaan toisenlaista yliopistoa. Kiitoksia. Joo, kiitos paljon Heikki mielettömän inspiroivasta alustuksesta. Ja ihan tässä kohtaa, ennen kuin porukka lähtee kotiin, niin haluaisin vielä muistuttaa, että jos tämän aiheen teoreettinen tausta kiinnostaa enemmän, niin tällä hetkellä pyörii täällä Turussa Cafe Artissa Attakin lukupiiri yliopistopolitiikkaa kaupallisuuden ehdoilla, jota minä vedän.
Ja esimerkiksi 2.4. lauantaina kello 15 jatkuu. Ja jos kiinnostaa tavallaan yliopistolaisten omat kokemukset näistä managerialistisista johtamismenetelmistä ja niin kuin tavallaan se yliopistolaisten oma näkökulma, mikä on täysin jäänyt pimentoon, niin silloin luettavista artikkeleista tämä käy aika hyvin selväksi. Että lisätietoja sit löytyy Attakin Facebook-sivuilta ja Attakin nettisivuilta, että lämpimästi vaan tervetuloa sinnekin. Mut tosiaan, oliko nyt kysymyksiä sitten Heikille? Niin, oli tyhjentävä kyllä munkin mielestä, mutta... Jag funderar på det här New Public Management. När den börjar utvecklas, var det då på den tiden från 70-talet framåt verkligen tanken att vi ska göra saker bättre på det här sättet? Eller var det liksom redan då, precis som nyliberalismen idag, liksom ett sätt att köra ner välfärdsstaten? Eller hur tänkte de som utvecklade den? Nämä kaksi asiaa on alusta alkaen ollut niin yhdessä, että ne, jotka on ajanut näitä systeemeitä, niin samaan aikaan uskoo, että se on lisää tehokkuutta ja on parempi. Se on myös vapaampi ja oikeudenmukaisempi. Milton Friedmanin Capitalism and Freedom-kirjaa kun lukee, niin siis hän sanoi ihan suoraan näin, että kun jokainen ihminen saa päättää, mitä itse rahoillaan tekee, niin se on paras yhteiskunta. Että saadaan valtio alas, valtion pitää olla absoluuttinen minimivaltio ja mitään muuta ei tarvita. Ja jos ajattelee, miten se Suomessa projekti on onnistunut, niin vuonna 1990 Suomen valtion palkkalistalla oli 230 000 ihmistä. Kuka tietää, kuinka monta on jäljellä? Noin 70 000. Aika radikaali muutos. Että Milton Friedmanin oppien mukaan on menty. Ja siihen, eli se niin tehokkuususko on tukenut sitä poliittista tai eettispoliittista uskoa, jonka ideana on tavoitella nimenomaan julkisen puolen pienentämistä, joka on niin kuin se pääasiallinen tavoite. Tämä usein näyttää siltä, että se on se varsinainen tavoite, koska näistä toiminnan seurauksista ei näytä piittaavan kovinkaan paljon. Tietysti mielessä, mitä on tapahtunut myös, jos ajattelee 80-lukua tai vielä 90-lukua, niin monet uusliberaalia ideologiaa julistavat lupas paremman tulevaisuuden. Ja sanoo, että tämän seurauksena talouskasvu lisääntyy ja koittaa suuri uuden vaurauden aika. Kaikki asiat menee parempaan suuntaan. Nyt tilanne on se, että meille luvataan vaan yhä huonompia aikoja ja sanotaan, että meillä ei kuitenkaan mitään vaihtoehtoa, meidän on pakko sopeutua siihen. Vaikka minä uskon, että tämä on nimenomaan itse toteutettu tilanne. Taisi olla Antoni ensin ja sitten oli vanha herrasmies siellä takana. Mä mietin, siis miten pitäisi retorisesti miettiä, että jotenkin tuntuu nyt siltä, että tämä kritiikki on tietysti tärkeää, mutta se ei hirveästi kommunikoi mihinkään suuntaan. Että se kuulostaa, että toistaa sitä, että ei leikata ja niin poispäin. Se on niin kuin hyvä mobilisoida ihmisiä ja analysoida asioita, mutta sitten toisaalta niin kuin kanssa ehkä tämän keskustelusarjan idea on niin kuin luoda jonkinlainen visio siitä tulevaisuuden yliopistoa, että voi esittää jotain positiivista vaihtoehtoa. Että mietin, että miten sellainen kuva luodaan retorisesti, koska musta tuntuu vähän silleen, että se ei voi viitata taaksepäin johonkin, joka on ollut joskus Saksassa 1800-luvulla. Että tässä jotenkin, tai voi, mutta mä en tiedä mikä on sun käsitys. Joo, nimenomaan. Mä oon ihan täsmälleen samaa mieltä. Tässä on kaksi eri puolta. Toinen koskee talouspolitiikkaa ja toinen koskee sitten nimenomaan yliopistojen uudelleenjärjestämistä. Tämän jälkimmäisen suhteen niin me tehtiin itse asiassa semmoinen pohjatyö jo vuonna 2011. Oli tämmöinen ryhmä, ennen eduskuntavaaleja 2011, tämmöinen ryhmä yliopistolaisia. Ja me tehtiin semmoinen raportti, se oli tavallaan niin kuin vastaus teknologiateollisuuden yliopistojen kehittämistä koskevaa raporttia, joka on siis just näitä samoja New Public Management-ideoita ja niin edelleen, ja sitten kaupallistamista ja yksityistämistä ja niin edelleen. Niin me kirjoitettiin vastaraportti, jonka perusidea oli nimenomaan määritellä yliopistojen tehtävä suhteessa niin kuin tähän globaaliin tilanteeseen, missä maailma on 2000-luvulla. Ja me käytettiin muun muassa sellaista käsitettä kuin globaalit julkiset asiat tai Res Publica Globalia,
joka oli yksi sellainen kantava käsite. Me puhuttiin myös, että me käytettiin sitä samaa retoriikkaa vähän kuin nämäkin, että me puhuttiin esimerkiksi haasteista. Mä en ikinä itse puhu haasteista, koska se on niin kuin ärsyttävintä uuskieltä, mitä voi olla, mutta siihen me kuitenkin laitettiin se haastesanakin muutaman kerran sinne tänne. Meillä on tämmöisiä suuria haasteita, niin kuin ympäristöhaasteet ja globaalin talouden epävakaus ja niin edelleen. Ja nämä kaikki edellyttää sitä, että näihin haasteisiin vastataan myös kriittisen tutkimuksen keinoin. Tarvitaan yhä koulutetumpia ihmisiä, jotka pystyvät omaehtoisesti ottamaan haltuun laajoja kokonaisuuksia ja monimutkaisia prosesseja ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja siinä samalla puolustettiin myös tätä yliopiston itsehallintoa, demokratiaa ja niin edelleen. Toinen puoli on talouspolitiikka. Ja on ihan totta, että mä olen ihan samaa mieltä, että suuri osa niistä, jotka on vastustanut näitä leikkauksia, on joutunut kerta toisen jälkeen siihen loukkuun, kun niitä kysytään, että no mistä sitten leikataan, niin niillä ei ole mitään vastausta. Ne on tavallaan ostanut jo sen argumentin, että ainoa vaihtoehtoinen talouspolitiikka on leikata. Mä kirjoitin kirjan nyt näiden vaalien alla Suomen talouspolitiikan tulevaisuus, teoriasta käytäntöön. Ja osana myös vasemmiston vaalitavoitteet oli mukana luomassa meidän talous- ja työllisyyspoliittisen työryhmän kautta niin tämmöistä laajaa julkista investointien ohjelmaa. Se perustuu hyvin yksinkertaisiin keynesiläisiin laskelmiin, että jos meillä on taantuman aikana niin sanottu julkisten menojen käytön kerroin riittävän korkea ja velkaa saa käytännössä ilmaiseksi, niin kannattaa ottaa, ilman muuta kannattaa ottaa velkaa lisää, sijoittaa se julkisiin investointiin, joista koulutus on keskeinen, koulutus ja tutkimus on keskeinen. Ja se tuottaa kerrannaisvaikutusten kautta sen, että me saadaan oikeasti velkasuhde taitettua. Se on itse asiassa ainoa keino tehdä se. Ja samalla ne investoinnit takaa, että me rakennetaan myös pitkän aikavälin tulevaista Suomessa, joka on nopeasti deindustrialisoitunut, eli teollisuus on purkautunut Suomessa. Eli Suomen teollisuus on nyt yli 30% alhaisemmalla tasolla kuin mitä se oli 2007. Eli Suomessa on yli kolmannes teollisuudesta, mikä on ihan mieletön muutos. Et Suomi on yksi maailman nopeiten deindustrialisoituneita maita. Ja siinä mielessä, niin, jos katsoo mitä Euroopassa on tapahtunut laajemmin, niin koska Euroopassa ei ole myöskään kokonaisuuden tasolla mitään julkista investointiohjelmaa. Mä osallistun myös keskusteluun Euroopan unionissa ja olen pyrkinyt siellä koko ajan edesauttamaan sellaisen ohjelman syntymistä, jossa niin riittävästi allokoidaan resursseja Euroopan laajuisiin investointiohjelmiin myöskin niin kansallisten lisäksi. Mutta jos katsoo mitä Euroopassa on tapahtunut, niin teollisuus on keskittynyt muutamaan paikkaan, lähinnä Saksaan ja Saksan ympärille. Suomi ei kuulu tähän. Suomi on nimenomaan kokenut saman kohtalon kuin Kreikka, Portugali, Espanja, Italia. Eli teollisuus on purkautunut. Ja mä en näe siinä mitään muuta järkevää vaihtoehtoa kuin laaja julkisten investointien ohjelma. Ja merkittävä osa sitä koskee nimenomaan niin sanottua inhimillistä pääomaa. Mä en pidä tästäkään termistä kauheasti, mutta se on aika hyvä, kun yrittää myydä tätä ajattelua muille, koska tämä pääomatermistä ymmärretään niin kuin positiivisena sijoituksena, mitä se myöskin on, vaikka sillä on muitakin tarkoituksia. Ja siinä ohjelmassa niin mä ehdotin, että koulutukseen ja tutkimuksen kokonaisuutena laitetaan yli miljardi lisää. Se mitä tämä hallitus on tehnyt, se leikkaa 600 miljoonaa. Eli mun arvion mukaan niin suhteessa siihen me tarvitaan vähintään 1,5 miljardia lisää ihan lyhyellä aikavälillä. Sitten oli sieltä. Ja det fanns väl också en rädsla för att universiteten, om det kunde vara en fara för marknadsekonomin om de fick vara i fred. Jag läste en artikel av en tidigare högretjänsteman vid Borg-universitetet som citerar fru Thatcher också, som sa att hade universiteten fått vara i fred ännu lite till så hade en hel generation blivit förstörd för marknadsekonomin. Vi hade fått felaktiga attityder. Och jag har sett liknande bedömningar när man började skära ner i USA på 1970-talet. Man var rädd för tenured radicals och för att man skulle få utbildade människor som förhöll sig kritiskt till kapitalismen. Så i så fall så kanske den här nyliberalismen till och med delvis är en kuliss bakom vilken man vidtar åtgärder som är allt annat än liberala. Erittäin hyvä pointti, ja minusta nimenomaan Britanniassahan toi kärjistä aika pitkälle 80-luvulla. Että, silloin Thatcherin nimenomaan sen projektina oli lopettaa kaikki yhteiskuntatieteet. Ainoa mitä se suosti, että olisi suostunut jättää jäljellä uusklassinen taloustiede.
yllätys, yllätys. Mutta brittiläinen yliopistolaitos oli niin kriittistä tätä kohtaa ja monet myös niin vasemmistolaisesti orientoituneet, ne pystyi panemaan hanttiin. Ja Thatcher ei saanut, siis koko valtakautensa aikana ei saanut tätä systeemiä läpi. Sen sai läpi vasta Tony Blair pohjimmiltaan. Se, mitä on kuitenkin osa akateemista väestöä teki, niin oli se, että ne itse adaptoitu tähän uuteen tilanteeseen. Ja ne uudet hallintajärjestelmät, mitä yliopistoihin alettiin asettaa 80-luvun loppupuolelta alkaen 90-luvulla, niin, jotka johti sitten tähän, että kaikkia arvioidaan ja kvantifioidaan tuloksia ja sen mukaan rahaa ja tai niin edelleen, niin johti siihen, että syntyy niin tämmöisiä teoreettisia siirtymiä. Ja yksi sellainen keskeinen oli, että niin kriittistä poliittisesta taloustieteestä, johon kuului myös marxilainen teoria, niin siirryttiin pois kulttuurin tutkimukseen. Se oli niin hyvin iso trendi näissä yliopistoissa. Ja tietysti mä itsekin osallistuin siihen sillä tavalla, että mä olin Nottingham Trentissä, niin yksi keskeistä lehdistä, jotka oli siinä liikkeessä ollut mukana, Theory, Culture and Society, niin mä tein niiden kanssa aika paljon yhteistyötä, kun olisin saman käytävän varrella kuin missä mä olin. Mutta meillä oli itse asiassa monia hyviä projekteja, mukaan lukee yksi Cosmopolis-konferenssi täällä Helsingissä ja monia muita juttuja. Joka tapauksessa niin tämä on nimenomaan sen tavoitteena, jos katsoo nyt tätä suomalaistakin vihapuhetta yliopistoja ja yliopistolaisia vastaan, mikä sosiaalisessa mediassa ja muualla näkyy aika paljon, niin sehän pohjautuu nimenomaan siihen, että ajatellaan, että kaikki yliopistossa on vasemmistolaisia. Ei niin, että meidän ensisijainen tehtävä etsiä, mikä on totta ja mikä ei. Ja me ymmärretään yhteiskunnasta jotain ja meillä on argumentteja sen puolesta. Yliopisto on myös minun mielestä lähtökohtaisesti totuuden etsinnässään pluralistinen. Siihen kuuluu aina se, että meillä pyritään pitämään monia rinnakkaisia teorioita ja lähestymistapoja yhtä aikaa, jotta ei saada sellaista tilannetta aikaa, mikä mun mielestä taloustieteessä vallitsee, että vain yksi totuus on läsnä. Mutta ne ei ymmärrä tästä yhtään mitään. Vaan ne vihaa yliopistolaisia sen takia, kun ne ei ole yhtä oikeistolaisia tai yhtä ennakkoluuloisia kuin ne itse on. Ne kysyy kysymyksiä, joita he itse osaa kysyä. Niin. Sieltä, Jonne. Joo, mä en ollut tässä kuuntelemassa luentoa, mutta mulla on semmoinen, kun tuossa nyt sanottiin, että yliopisto on menettänyt alkuperäisen ideansa, että sen alkuperäinen idea oli vissiin sitten niin kuin tieteen ja uteliaisuuden palveleminen, mutta nyt se on sitten niin kuin markkinoille ja niin kuin valtiolle ja markkinoille ja kapitalismille niin kuin yhä enemmän alisteinen, se niin palvelee näitä. Että ikään kuin se on niin kuin, tämä instituutio on niin kuin sisältä käsin ehkä mennyt pilalle, mutta eikö tämä sama kehitys on niin kuin kaikissa instituutioissa, niin kuin julkiset palvelut, kaikki ne on niin kuin, nykyään niin kuin niitä osakeyhtiöitetään ja ne laitetaan kilpailemaan markkinoille muita kapitalistisia firmoja vastaan ja sitten mitäs kaikkia muita instituutioita nyt on, mutta eikö kaikille instituutioille käy samalla tavalla tasaisin väliajoin niin kuin ihmiskunnan historiassa, että kun perustetaan uusi instituutio, niin aluksi on kauhean kaunis ja niin kuin, voi olla hienolla aatepohjalla, mutta sitten se niin kuin pikkuhiljaa, kun se on avoin ja se on demokraattinen, niin sitten sinne niin kuin menee porvareet sisällä ja muita kantamuksellisia, ja sitten ne niin kuin alistaa sen talouskasvulle. Niin mitä tähän nyt sitä auttaa, niin pitääkö yliopisto keksiä uudelleen vai voiko se vielä pelastaa Suomessa? Vai niin kuin, onko tämä kehitys Euroopan laajuinen myös? Että onko muissa Euroopan maissa samanlainen kehitys kaikkialla? Että yliopisto on kaupallisuudella onnistunut? Hyvä kysymys. Monet niistä, jotka ovat olleet aktiivisesti mukana näissä kriittisessä yliopistoliikkeessä, niin on viime aikoina kysynyt, Sara Heinämaa on hyvä esimerkki, niin on kysynyt, että pitääkö yliopisto perustaa uudelleen. Että tilanne on mennyt niin huonoksi, että ei näistä enää ole mihinkään. Ja jos katsoo yliopistojen historiaa pidemmällä aikavälillä, niin siinä on ollut kyllä erilaisia vaiheita, niin kuin sanoit. Se ei pelkästään niitä ensin perustettu, että se on korruptoitunut. Yliopistot perustettiin ensimmäiset maailman yliopistoa arabimaailmassa 800-luvulla ja ensimmäiset eurooppalaiset yliopistoja 1100-luvulla, Bolognan yliopisto ja niin edelleen, Pariisin ja Oxfordin, ja ne tuli kaikki aika lyhyellä aikavälillä. Ja keskiajalla ja uuden ajan alussa näillä yliopistoilla oli merkittävä rooli. Ne ensin edesauttoi sitä kehitystä, joka johti renessanssiin ja ensimmäisiin tieteellisiin vallankumouksiin. Mutta tultaessa 1600-luvulla ne oli taantunut pelkästään eliitin koulutuspaikoiksi. Ei ollut mitään muuta.
ja niin yliopistosta ei ollut yhtään mihinkään silloinkaan. Ja esimerkiksi Britanniassa, niin kun Newton lopulta rohkaistui julkaisemaan oman teoriansa, Principian, niin siitä tuli myös sitten Royal Academy of Sciences johtohahmo. Ja se oli yliopistosta riippumaton tämmöinen tieteellinen akatemia tai tämmöinen ulkopuolinen oppineiden yhteenliittymä. Ja nämä tiedeakatemiat näytteli silloin keskeistä roolia tiedeinstituuttien kehittymisessä. Ja se muutos alkoi tapahtua vasta silloin, kun kehitettiin opetuksen ja tutkimuksen vapauden periaatteet. Ensin Göttingenin yliopistossa 1700-luvulla, mutta varsinkin silloin, kun Berliinin yliopisto perustettiin Humboldtin aloitteesta, niin 1810, jossa se rakennettiin paitsi opetuksen, niin myös tutkimuksen vapaus. Ja se perustui myös semmoiselle niin valistuksen ja romantiikan ideologian yhdistämiselle, missä keskeinen tavoite oli myös jokaisen yksilön oma kehitys. Jokainen, joka tulee yliopistoon mukaan, jokainen opiskelija alusta alkaen, niin yliopistokoulutuksen pääasiallinen tehtävä on muuttaa sitä, mitä me itse ollaan. Tehdä meistä parempia ihmisiä. Oppia näkemään maailma paremmin ja syvemmin. Se oli yliopiston keskeinen tehtävä. Ammatillinen koulutus oli yliopiston ulkopuolinen juttu. Sitten oli tekniset korkeakoulut ja sitten oli ne ammatilliset paikat, missä yliopistosta tulleet kouluttautu tekemään jotain konkreettista työtä. Osa jäi koko elämäkseen yliopistolle, pyhitti elämänsä sille itsensä kehittämiselle ja maailman löytämiselle. Ja ne teki valtavia uranuurtavia juttuja. Ja sanotaan, että tämä Berliinin yliopiston keksinti johti siihen, että tämä yliopistolaitos keskittyi nimenomaan Saksan ympärille. Niin koko kausi 1810-luvulta niin Hitlerin valtaannousuun saakka oli saksalaisen tieteen dominanssi. Jokaisen amerikkalaisen fyysikon esimerkiksi piti 1930-luvulle saakka, jos se aikoi saada professuuri, niin tulla Saksaan, viettää siellä aikaa ja julkaista artikkeleita saksan kielellä. Ainoa vaihtoehto. Ja se oli nimenomaan tämä idea. Ja toisen maailmansodan jälkeen tähän ideaan liittyi sellainen lisäidea, mikä minusta oli erittäin positiivinen myöskin, eli demokratia. Opiskelijat alkoivat vaatia demokratiaa yliopistossa ja monet muutkin. Ja se johti sitten 60-70-luvulla niin opiskelijaliikkeen kautta yliopisto ja demokratisaatio Suomessa kolmikantaperiaatteen mukaan. Ja se lisäsi vielä vapautta yliopistoissa, jotka samalla laajeni. Käännepiste Suomessa oli se vuosikymmen, jolloin uusliberalisaatio alkoi, 80-lukua. Harri Holkerin hallituksesta alkaen niin on sitten pikkuhiljaa alkanut taannehtiva kehitys. Eli se liittyy näihin isompiin poliittisiin kuvioihin ja siinä mielessä voi sanoa, että en usko, että yliopistolaitoksen tulevaisuus on tässä. Paljon parempi tulevaisuus on edessä, mutta se voi vaatia monia muutoksia, voi vaatia jopa maailmanlaajuisen katastrofin ennen kuin me saadaan sellainen käänne aikaan. Ja voi olla, että niin kuin tällä välin on tarpeen perustaa uudelleen tiedeakatemioita tai jotain vastaavia, jotka on tämän vakiintuneen yliopistolaitoksen ulkopuolella. Nimittäin autonominen, omaehtoinen ajattelu ja tutkimus yliopistossa alkaa olla yhä vaikeampaa. Patrik. Hur du tänker, alltså jag menar när du tänker på studenter och doktorander, alltså du har säkert, din position är rätt säker även i det här konstiga universitetet, men tycker du fortfarande att man kan liksom uppmuntra unga studenter att ge sig in i den akademiska världen, eller tänker du mer att hitta på någonting annat där det kan utvecklas på ett bättre sätt? Det här tycker jag är en väldigt problematisk sak just nu för mig. Hur tänker du? Mä oon käynyt tästä monia pitkiäkin keskusteluja tämmöisten jatko-opintoja harkitsevien lahjakkaiden opiskelijoiden kanssa. Ja en mä ole kellekään sanonut menkään muualle, että se ei mitään toivoa. Kyllä jatko-opintoihin edelleenkin on rahaa olemassa, ei joillekin ainakin, mutta onhan se tilanne vaikeampi. Ja se niin kuin epävarmuus on paljon suurempi. Ja osa niistäkin, jotka on tehdä kokonaan toisenlaista työtä, niin joutuu laskelmoimaan. En mä ole koskaan kannustanut niitä siihen, mutta mä näen ihmistä sen, ne alkaa laskelmoida, että mikä on semmoinen, mistä kuitenkin sitten leipä voi irrota. Jos mä teen tällaista tutkimusta, kriittistä, etäisempää, teoreettisempaa tai muuta tutkimusta, niin en mä saa mitään aikaisemmin. Mä täytyy tehdä kvantitatiivista tutkimusta, joka suoraan on niin poliisimeikkereiden tai poliisitekijöiden niin ideoiden mukaisia. Että vaikka mä vähän eri tavalla tekisinkin, niin näkee sen relevanssia tähän tyyliin. Eli kyllä se vaikuttaa ihmisiin aika paljon, että mikä tämä tilanne on. Mitä itseäni tulee, niin
kyllä mäkin olen miettinyt, että joutuuko tässä vielä kerran lähtemään Suomesta pois. Mä oon 2 kertaa palannut Suomeen, kerran Britanniasta, kerran Australiasta. Ja mä en tiedä, että onko täällä mitään tulevaisuutta vai ei. En ole nyt lähdössä yhtään mihinkään vielä, mutta tämä monta asiaa on auki ja mä yritän myös käyttää tätä kaaosta tilannetta hyväksi niin sillä tavalla, että mä luon jotain uutta, eli poliittisen talouden opinto-ohjelma tai suunnan vaihtoehtona tälle uskollaiselle taloustieteelle. Ja jos se toteutuu, niin se on aika hyvä hanke, mutta muuten tämä tilanne on aika synkkä. Että jokainen joutuu miettimään tätä, ja niin kuin olette varmaan lehdistä ja muualta lukenut, niin tämä vaikutus on tietysti kaikkein radikaalein ja tyrmäävin niin kuin nuoremmille sukupolville, koska koko elämä on edessä ja kaikki on niin epävarmaa. Mutta monet ihmiset, jotka on mun iässä, mä oon 50, niin ne miettii sitä, että kannattaako tänne jäädä, kun on kuitenkin näin monta työvuotta vielä edessä, että tilanne on ihan katastrofi täällä. Ja osa on jo päättänyt lähteä. Mun mielestä me todella tarvitaan Heikkiä ja heidän kaltaisiaan täällä Suomen tiedemaailmassa. Joo, siitä sitten. Joo, kiitoksia oikein mielenkiintoisesta luennosta. Nyt on tämmöinen vallitseva käsitys siitä, että vähempi on parempi ja yliopistoja haluttaisiin ehkä karsia ja maakuntapolitiikka puolustaa kuitenkin vahvasti näitä pienempiä yksiköitä, korkeakouluja ja yliopistoja. Tampereella mennään yhteen 3 yliopistoa ja muodostetaan tämmöinen isompi kokonaisuus ja näin, että mikäs on sun käsitys siitä, että miltä tämä korkeakouluverkosto näyttää tulevaisuudessa ja tarvitaanko näitä pienempiä ja ovatko he laadultaan heikompia vai onko tämä vain tämmöinen mielikuva, mikä yritetään luoda, joka nyt puolustaisi näiden pienempien yksiköiden sulkemista? Jos kaikki Suomen yliopistot yhdistettäisiin Helsingin yliopistoon nyt, ja siellä oli saman määrä paikkoja tarjolla, ja ne pantaisiin auki, niin samat ihmiset, jotka on eri yliopistoissa töissä, saisi ne paikat. Se ei muuttaisi yhtään mitään. Meillä on täsmälleen samat tiedot ja taidot kuin ennenkin. Se hallinnollisten yksiköiden lukumäärä ei vaikuta siihen kompetenssiin, mitä meillä Suomessa on millään tavalla. Se, että ne kompetenssit on valunut Helsinkiin, niin siihen on monta eri syytä. Osittain se, että Helsingin yliopistolla on prestiisiä, osittain se, että monet ihmiset haluaa asua Helsingissä ja niin edelleen. Mutta ei siinä ole mitään niin luonnollista logiikkaa, miksi niin on. Ja Suomessa ei ole yhtään huonoa yliopistoa. Jos vertaa esimerkiksi Yhdysvaltoihin, niin, joka on niin täynnä semmoisia surkeita, onnettomia yliopistoja, joista saa mitään koulutusta oikeasti, niin jostakin saa rahalla suoraan tutkintotodistuksenkin. Niin suomalaiset yliopistot on korkeatasoisia kautta linja. Ja niillä on erittäin tärkeä aluepoliittinen rooli. Suomessa ei ole yhtään paikkaa, jossa on yliopisto, jonka kehitys ei olisi ollut hyvin pitkälle riippuvasti yliopiston läsnäolosta. Ja kun laskee nämä kaikki yhteen, niin minusta ei ole mitään järkeä lopettaa yhtäkään yliopistoa Suomesta. Minusta niillä kaikille on paikkansa. Ja mä voin allekirjoittaa tämän nimimerkin Lapin yliopiston dosentti. Ja Turunkin yliopiston dosentti. Jag undrade, du sa på slutet att vi borde tänka på förnyelse i universiteten i ett globalt perspektiv, och just Europa och resten av världen. Vill du utveckla vad du tänker mer om hur vi borde tänka? Joo, siis yksi mihin mä viittasin on se globaali tehtävän asettelu suhteessa tähän globaaliin tilanteeseen ja niihin ongelmiin, suurin ongelmiin, mitä meillä on, ja se tosiasia, että meidän niin toimintatilat ja elämä on globaalisti määräytynyttä hyvin pitkälle. Ja niin yliopiston tehtävän asettaminen pitkälti tämän kautta. Mutta mä ajattelen myös sitä globaalia hallintapuolta, että kysymys on myös siitä, että tavallaan otetaan tämä systeemi haltuun, missä näitä ideoita kierrätetään, missä ne diffusioituu eri puolille, jotka määrää sen, miten yliopistohallintaa kehitetään. Ja tavallaan pitää niin kuin sitä kautta toimia. Luoda ikään kuin toisenlainen globaali hallinta koskien yliopistoja. Mä ajattelen niin näitä kahta puolta yhtä aikaa, ja minusta on molemmat ihan yhtä tärkeitä. Ja tämä jälkimmäinen tietysti liittyy tähän sanotaan, paljon isompaan poliittiseen projektiin, jonka nimi on globaali demokratia. Tuliko vielä mieleen jotakin? Ole hyvä.
No nyt kun näyttää niin synkältä, niin kuin näyttääkin, niin onko toivotonta, siis mitä me voidaan tehdä, jos ajattelee, että yliopistojen johto tai niin kuin ylipäätään niiden johtoja on mennyt mukaan tähän, niin kelle pitäisi esittää sitten vaatimuksia tai miten tai mille tasolle tavallaan? Tämä ei enää yliopistojen hallintajärjestelmien kautta muutu yhtään mihinkään, ellei opiskelijat ryhdy niin radikaaleiksi, ne valtaa kaikki Suomen yliopistojen kaikki rakennukset kuukausiksi eteenpäin tai jotain vastaavaa. Nämä on tavallaan menetetty perinnettä yliopistoissa. Tapahtuu, jos sitä Suomen kautta haluaa muuttaa, niin ainoa keino on saada sellainen hallitusaika, joka on valmis kirjoittamaan uuden yliopistolain ja muuttamaan koko yliopiston rahoitusperustan myös. Ja nämä molemmat pitää tehdä yhtä aikaa. Että se ei riitä pelkkä rahan lisääminen, vaan täytyy muuttaa myös koko järjestelmän logiikka. Ja silloin se on poliittinen kysymys. Ja tosiasia on se, että Suomessa on vain osa puolueista, jotka edes voi harkita tällaista tällä hetkellä. Ja jokaista puolueesta kuitenkin löytyy ihmisiä, jotka on valmiita siihen. Ja mun mielestä on ihan järkevää ajatella, että kannattaa silloin hakea mahdollisimman laajaa koalitiota. Että jos vasemmista laajalti ymmärrettynä ja vihreät yhdessä niiden niin sanottujen sivistysporvarien kautta, niitä löytyy eri puolueista, jopa keskustapuolueista, en tiedä perussuomalaista, mutta kokoomuksessa on perinteisesti ollut vahva tällainen blokki. Että tämä nuorten tyyppien kokoomus, tämä libertarianistinen kokoomus, joka nyt yllää, niin on kuitenkin monien vanhojen tai vanhempien kokoomuslaisten niin aikamoinen kauhistus esimerkiksi yliopistopolitiikan osalta. Ja silloin pitää hakea sellainen mahdollisimman iso koalitio, joka pystyy saamaan aikaan tällaisen muutoksen. Se on pakko tapahtua vähintään valtakunnan politiikan kautta. Mutta sitten siinäkin on oma rajoituksensa. Meillä on nämä globaalihallintajärjestelmät, meillä on Euroopan unioni. Ja silloin niin me joudutaan taas menemään niin siihen kysymykseen, että miten ottaa tämä globaali kenttä haltuun ja myös Euroopan unionin kenttä haltuun. Ja silloin on pakko rakentaa koalitiota paljon laajemmin. Pelkkä kansallinen ei riitä. Se on pakko operoida myös sillä kentällä, mutta se peli on paljon isompi ja laajempi ja siinä on niin tämä toinen taso myös. Ja se on niin melkein asia kuin asia, niin se on semmoinen näkökohta, mikä tuppaa ihmisiltä unohtumaan. Ne niin edelleen toimii ikään kuin me oltaisiin sellainen itsenäinen kansallisvaltio, joka päättää omista asioista ihan itse. Mutta katsotaan, mitä maailman yliopistolle on tapahtunut. Joka paikassa ihan täsmälleen sama kehitys. Ja ihan sama talouspolitiikka, ihan samat kuviot, sisäinen devalvaatio, koko systeemi. Niin silloin pitäisi jotenkin pystyä ottamaan käsitteellisesti haltuun, ymmärtää se, miten nämä prosessit on kietoutunut yhteen. Ja silloin sen politiikan pitää tapahtua interventiona niin kuin siihen laajempaan prosessiin. Todella tärkeä näkökulma, että kyse on nimenomaan poliittisista päätöksistä, että se on ehkä unohtunut aika monelta tässä. Jos pikkasen jatkaa vielä, niin jotenkin näin on aivan ja todella tärkeää niin kuin luoda näitä koalitioita, mutta miten me saadaan ne luotua, kun ihmiset tuntuu vähän siltä, että ollaan luovuttu jo, että se on niin kuin luovuttu peli tai tämä on toivotonta, niin sitten kukaan ei ryhdy siihen myös mukaan. Ja jos me ei edes saada niin kuin omissa yliopistoissa, omissa piireissä, ei saada ihmisiä mukaan, niin miten sitten, niin kuin, jos ajattelee niin kuin kansallisesti tai ylikansallisesti? Pelolla ja toivottomuudella voi hallita, mutta se tuottaa ihan suurempaa kyynisyyttä järjestelmää kohtaan ja siinä piilee seuraavan vaiheen avain, että sitten ei enää pitkä matka radikalisoitumiseen. Ja Emma? Ja, kanske lite på samma spår. Jag gjorde en intervju med Merete Mazzarella som professor emeritus vid Helsingfors universitet, och hon sa just det där att de här i ledande positioner jättesnabbt tog till sig det här som hon kallar management-tänkande och var jätteivriga över att få konsulter som talade språket och att hon hade någon tanke om att det var något ganska här oglamoröst, här kollegiala jobbet och att vara någon så här ordförande i någon professorförening, men sen när man liksom fick den här företagshierarkin och fick någon ledningsposition där så var det väldigt lätt att ta till sig den sättet att tala och det har ju riktats mycket kritik just till Helsingfors universitets ledning, hur de har agerat med de här nedskärningarna. Så jag tänker där ändå för att försöka liksom att det är ju ändå individer
är på de här positionerna och de skulle kunna göra annorlunda. De skulle kunna ha mer civilkurage, men de har inte. Och finns det, och har du någon tanke om varför det blir så här och om det finns något sätt att få det annorlunda? Joo, siis se on ollut todellakin mielenkiintoinen ilmiö, tämä niin johtajien valikoituminen. Joo. Ja siis se on tapahtunut jo pitkän aikaa, että minusta niin se jossain mielessä henkilöityy kaikkein parhaiten Ilkka Niiniluotoon. Koska hän ei ollenkaan niin tyhmä tai mennyt samalla tavalla mukaan kuin kaikki muut. Mutta kriittisenä realistina, mä oon myös siis tieteenfilosofialtani kriittinen realisti. Kriittisenä realistina niin hän kuitenkin mukautuu niin pitkälle, että hän käytännössä ajaa samaa ohjelmaa. Ja se on musta niin kuin huomattava muodonmuutos niin kuin yhdessä ihmisessä. Ja silti mä niin kuin Ilkan kanssa joskus väitelty ja aika monta kertaa ja joskus keskusteltu viinilasin ympärillä ja muuta, niin että niin kuin hyvin sivistynyt ihminen, joka tietää ja osaa kaikki argumentit ja siitä huolimatta mukautuu niin pitkälle. Se on musta ollut ihan uskomatonta. Meillä on suuri määrä mitättömyyksiä, jotka on noussut yliopiston hierarkiassa nimenomaan sen takia, että ne on valmiita omaksumaan näitä ideoita. Ja esimerkiksi Jukka Kola ja tämä porukka, joka nyt johtaa Helsingin yliopistoa, niin on nostettu sinne nimenomaan sitä varten. Ja tämä on niin kuin ensimmäinen porukka, joka on valittu sinne ei enää vaaleilla, vaan niin kuin yliopiston hallituksen toimesta. Ja jos katsotte Helsingin yliopiston hallitusta, mitä ulkoisia jäseniä, ketä siellä on, niin siellä on niin kuin, CM, joka on Martti Ahtisaaren Lafkan lisäksi niin edustettuna vanhoja Nokia-johtajia ja valtion hallinnon johtohenkilökuntia ja Helsingin kaupunginjohtaja ja melkein kaikilla on kokoomustausta. Ja siis ne hyvin niin kuin periaatteessa teknisiä, mutta oikeasti ne on omaksunut tämä ideologia ihan täysin. Ja Jukka Kola valittiin niin kuin tähän tehtävään nimenomaan ihmisenä, joka on valmis tähän muutosjohtamiseen. Ja hän on toteuttanut se, mitä hän lupasi silloin vaaleissa, että 2013 syksyllä, niin hän lupasi, että me tullaan saattamaan lukukausimaksut voimaan, me tullaan vähentämään yksiköiden määrää, radikaaleja hallinnollisia muutoksia, kaikki turhat pois, irtisanomisia tulee, se on väistämätön paha. Siis jo ennen näitä leikkauksia, mitä nyt, niin tämä oli niin kuin selvä linja. Yliopistoja pitää profiloida, koko tämä paketti. Ja hän on toteuttanut systemaattisesti sitä ja on kyllä valmis niin antautumaan debatteihin erilaisissa tilaisuuksissa, mutta jääräpäisesti niin menee ihan riippumatta mitä kritiikkiä kuulee, niin sitä yhtään samaa polkua pitkin. Eikä ole olemassa mitään mekanismeja, jolla me voitaisiin demokraattisesti tai muuten niin saada ne tilille ja vastuulle sitä, mitä ne tekee ja mitä vaikutuksia sillä on. Koska ainoa, joka määrittelee koko tätä kuviota, niin on yliopiston hallitus. Ja mitä yliopiston hallitus Helsingissä teki? Viime vuonna vuosi sitten ajoi yliopiston johtosäännön muutoksen, jossa viimeisetkin demokratian rippeet yliopistolta vietiin pois. Ja kaikki valta keskitettiin rehtorille ja rehtoraatille. Niin pitkälle, että ainoa valtio, jonka valtiosääntö ja käytäntö minusta niin tässä maailmassa vastaa Helsingin yliopistoon, niin on Pohjois-Korea. Ja mä oon sanonut tämän myös Jukka Kolalle ja kumppanille. Näin on. Tästä päästäänkin yliopistolain merkitykseen, että silloin ajettiin nämä kuviot läpi. Mutta joo, sieltä sitten. Förr kunde det ju hända att rektorer och dekaner själva var forskare och kulturpersonligheter. Också här vid Åbo Akademi var det ju så, man går tillräckligt långt tillbaka i tiden. Men jag kommer ännu ihåg sådana som ännu efter sin rektorsperiod fortsatte vara forskare. Men då har man ju gjort de här ledande posterna till heltidsbyråkrat. Man har gjort dem till heltidsbyråkrater. Och det betyder ju att den som är intresserad av forskare inte ens själv vill bli om man ens visste att det skulle ha någon chans. Men sen kan man naturligtvis fråga sig vad borde man göra om man hamnar i ett kollegialt organ och ändå har någonting att säga till om, och lite finns det ju kvar av det. Det sägs ju ofta att man borde vara så konstruktiv, och jag tror uppriktigt att några, till exempel i mitt eget universitet, har försökt göra sitt bästa när det gäller att göra skadeverkningarna för forskningen och undervisningen så små som möjligt. Men jag undrar om det ibland är så att det helt enkelt inte går att vara konstruktiv. Det blir någonting av selfish choice över det hela. Kunde det vara bättre att helt enkelt då se till att man kör en förstklassig verksamhet under året tills pengarna tar slut, och sen stänger man universitetet, så har vi studenter ute på gatorna som kanske vill vara med och träffa regeringen. No, olen samaa mieltä kyllä siitä, että tässä tarvitaan niin radikaaleja vetoja, että ei tämä mihinkään muutu
millään muulla tavalla. Hyvässä yliopistossa valitsee kollegiaalisuuden periaate. Siihen kuuluu muun muassa se, että nämä johtotehtävät noudattaa rotaatioperiaatetta. Eli ihmiset, jotka on niin asemissa yliopistolla, niin vuorotellen niin vetää tiettyjä tehtäviä. Että toimii laitoksen johtajana tai dekaanina tai jonain, niin jonkun aikaa ja palaa muihin tehtäviin sen jälkeen. Ja sinäkin aikana hoitaa myös niitä muita tehtäviä, opetusta ja tutkimusta. Tämä on klassinen yliopistoidea. Heitä on tukemassa sitten hallintohenkilöstä ja niin edelleen. Mutta se idea oli myös, että aikaisemmin hallinto oli vähemmän. Kun ei ollut näitä laadunvalvonta- ja tarkkailujärjestelmiä ja raportointijärjestelmiä ja suunnitelmajärjestelmiä ja niiden valvonta- ja suunnittelu- ja laadunvalvontajärjestelmiä ja niin edelleen, niin hallinto oli helposti paljon vähemmän. Nyt pitää harrastaa hallintoa paljon enemmän. Se vaatii ammatillista otetta. Pakko antaa kaikki valta jollekin ammattijohtajille, jotka erotetaan kokonaan tästä kollegiaalisuuden periaatteesta. Mä en näe kuitenkaan tässä mitään väistämätöntä. Minusta se järjestelmä, mikä suomalaisessa yliopistossa vallitsi, kaikki valtaneuvostoilla, niin oli hyvin edistyksellinen, hyvin poikkeuksellinen myös maailman mittakaavassa. Ja siinä on paljon sellaista, mitä voi kehittää. Minusta kun kirjoitetaan luonnos uudeksi yliopistolaiksi ja myös uusiksi johtosäännöiksi yliopistoille, niin meidän ei mitään syytä kopioida sitä vanhaa. Siellä on paljon ongelmallisia kohtia ja paljon mitä voi parantaa. Mutta kuitenkin se perusidea oli älyttömän toimiva. Niin, mä mietin vielä ehkä just tätä, niin näet sä jotain positiivisia esimerkkejä niin tällaiselle toiminnalle, joka pystyisi jotenkin muuttamaan suuntaan. Mulle tuli mieleen, mä olin Ateenassa 3 vuotta sitten filosofialaitoksen kanssa. Ja tämä tuli nyt vaan mieleen, mä en ole varma, että tämä on hyvä esimerkki mistään vastarinnasta, mutta siellä oli just silloin sellainen tilanne, että valtio oli antanut kaikilla Kreikan yliopistoille sellaisen listan, että pitää karsia niin ja niin paljon. Ja kaikki yliopistot oli mennyt niin kuin konsensuksena siis vastustanut tätä toimenpidettä sillä, että he eivät tule valitsemaan, ketä lähtee täältä. Kukaan dekaani ei lähtenyt siihen. Kukaan dekaani ei lähettänyt mitään listaa sinne takaisin. Tästä sitten päättää. Ja se johti siihen, että oli tällainen niin lockdown-tilanne, että yliopistotilat oli niin kuin suljettu yliopistohenkilökunta. Meidän piti löytää joku niin kuin vaihtoehtopaikka meidän seminaarille ja tällaista, mutta se vaikutti hirveän radikaalilta mun perspektiiviltä, mutta siinä oli myös jotain niin kuin yritystä, joka oli niin kuin positiivista nähdä. Joo, se on poikkeuksellista saada niin kuin ad hoc ilman organisaatiota. Niin sellainen tilanne aika, että kaikki suostuu tekemään sen saman. Se on niin helppo, että yksi lähtee mukaan ja sitten se tavallaan murtaa sen koko systeemin. Ja joku saattaa tehdä se ihan niin kuin ura-edistämistoivosta tai jotain muuta tai pelkää niin paljon tai muuta vastaavaa ja alistuu sen takia, että se on vaikeaa saada, mutta siis sehän on ideaalinen tapa toimia. Toihan on niin kuin klassinen esimerkki väkivallattomasta vastarinnasta. Mutta onko sulla mielessä jotain muita tai niinku esimerkkejä? No siis tyypillisimmät on ollut just näitä rakennusten valtaamisia, tyypillisesti opiskelijoiden toimesta välillä henkilökuntaakin ollut mukana. Niitä on näkynyt ympäri maailmaa, että esimerkiksi Yhdysvalloissa niin ajattelisin, että se ei ole ollenkaan tavallista siellä, mutta mä muistin, kun mä olin 2011 New Yorkissa konferenssissa, mä vaan satuin kävelemään New Schoolin ohi, niin siellä oli isot banderollit joka puolella ja osa rakennuksista suljettu ja siellä oli isot opiskelijoiden järjestämät mielenosoitukset päällä ja niin edelleen. Että sitä tapahtuu ympäri maailmaa koko ajan. Se yhteistoiminta, mitä on saatu aikaan, niin täällä Suomessa, niin helpointa ihmistä lähtee mukaan johonkin, laittaa nimensä johonkin vetoomuksen tai muuta. Mutta parhaimmissakin tapauksissa, kun Suomessa oli vuonna 2005 esimerkiksi, silloin kun tehtiin tämä uusi palkkajärjestelmä kapina, niin Suomessa oli noin 30 000 ihmistä töissä yliopistoissa. Niin me saatiin 3000 nimeä siihen vetoomukseen. Eli vain joka 10 allekirjoittaa. Vaikka mä en tiedä oikeastaan ketään, joka oli tai hyvin harvoja, jotka oli niin kannattanut sitä uutta systeemiä. Ja varmaan vielä harvempi nykyään. Mä luulen, että aika monet olisi valmiita palaamaan siihen vanhaan. Että joka oli yksinkertainen taulukkopalkka, joka oli niin julkinen ja kaikki ties mitä muut saa ja niin edelleen.
Ja silloin itse asiassa palkan korotuksetkin pysyy paremmin aisoissa. Että yksi osa yliopiston talousongelmia on se, että tämä uusi palkkajärjestelmä toteutettiin niin, että ammattiliitot ostettiin siihen sillä lupauksella, että palkkoja nostetaan. Ja ne on tosiasiassa noussut aika paljon. Ja mitä enemmän mennään niin hierarkian yläpäähän, niin sitä enemmän ne on noussut. Ja varsinkin rehtorien palkat on noussut 20% vuodessa. Se on ollut ihan kohtuullinen nousu. Fiksu politiikkaa. Niin, mutta myös professorien palkat on noussut aika merkittävästi tänä aikana. Mikä minusta on ihan järjetöntä toimintaa, koska sillä tavalla on syöty yliopiston toimintarahoja ja nuorempien yliopistolaisten mahdollisuuksia. Vieläkö herää ideoita sieltä? Ole hyvä. Ja när det gäller New Public Management så hade ni lånat en del idéer just från nationalekonomi. Där man egentligen så till exempel rektorerna så tänker man sig att det är ett slags Pavlovska hundar att om inte de får sina bonuslöner så gör det ingenting. Så om det nu ska vara en stor katastrof om de inte gör någonting. Men det är ju egentligen så det här är ju sånt som är ganska föråldrat. Man tänker ju i helt nya banor nu att det finns mycket annat som motiverar ekonomiska agenter och då kanske det är alldeles fel att försöka bygga upp hela organisationer och käppar om något där. Men här liksom håller man nu på att förverkliga någonting sånt som faktiskt nationalekonomerna håller på att överge. Eller tankegång som nationalekonomerna håller på att överge. Niin, tämä Pavlovin koirat on varmaan hyvä vertaus, koska taloustieteellinen insentiivin käsite niin on sitä, että saadaan niin kuin ihmiset reagoimaan niin kuin tämmöisillä yksinkertaisilla porkkana- ja keppisysteemillä. Sähköisku, jos teet väärin ja porkkana, jos teet oikein. Tämä on se idea. Ja tällä perusteella me itse asiassa tehtiin kantelu oikeuskanslerille, joka siirrettiin sitten eduskunnan oikeusasiamiehelle tästä uudesta palkkajärjestelmästä aikana. Me sanottiin, että tämä on nimenomaan valtamekanismi, joka johtaa yliopistolaisten akateemisen vapauden, joka on perustuslakiin kirjattu, niin murenemiseen. Ja nimenomaan niin, että esimiehelle annetaan niin kuin salaisuuden verhojen takana mahdollisuus harrastaa tätä porkkanaa ja keppiä sen mukaan, minkälaista tutkimusta ja opetusta ne tekee. Ja sen kantelun tekemiseen osallistui Suomen parhaimpia oikeusoppineita, kansainvälisesti kuuluisia oikeusoppineita. Ja se oli niin kuin vedenpitävä se argumentti. Ei mennyt silti läpi. Se eduskunnan oikeusasiamiehen argumentti oli, että niin kuin, kaikki voi olla teoriassa oikein, mutta käytännössä teillä ei ole empiiristä evidenssiä siitä, että ne vaikutukset oli sen kaltaisia. Mitä olisi voinut olla, kun sitä oltiin vasta toimeenpanemassa silloin. Niin, pitäisikö meidän pikkuhiljaa tässä alkaa lopettelemaan vai tuliko jollekin nyt vielä joku todella tähdellinen tärkeä kysymys Heikille? On tässä aika monta todellista tähdellistä kysymystä. Todellakin, joo. Mutta olisiko sinulla ollut jotkut loppusanat tähän vielä? Joo, mulla on yksi loppusana. Kiitos.